No niin, kello alkaa olla tässä piakkoin yksi ja me voidaan ruveta aloittelemaan tätä meidän kolmatta virtavesivebinaaria. Eli Suomen luonnonsuojeluliitto viettää nyt tämmöisiä vesivuosia, meillä on virtavedet erityisteemana. Ja tämä on nyt järjestyksessä kolmas webinaari vesistä, eli meillä on ollut aikaisemmin toi Tutustutaan yhdessä lähivesiin -webinaari 10. päivä helmikuuta ja sen jälkeen viikon kuluttua 17. päivä tuo virtavesien ja vesivoiman ABC-webinaari. Ja näiden webinaarien tallenteet on nähtävillä sitten tuolla meidän verkkosivuilla. Tervetuloa kaikille. Ja mun nimi on Virpi Sahia ja mä oon ollut tätä webinaarisarjaa pistämässä alulle. Mä toimin hanketiimin päällikkönä Luonnonsuojeluliitossa sekä myöskin sisävesien hyvinvointiin keskittyvän Fresh Habit-hankkeen koordinaattorina Luonnonsuojeluliiton puolella. Ja meillä ekana puhuisi toi Tapani Veistola tästä vesikuntavaalissa -teemasta. Ja sitten Ismo Tuormaa puhuu, että miten saadaan muuten aloitteita kunnassa tehtyä ja virtavedet ja muutkin vedet kunnan agendalle. Niin nyt sitten päästäisin Tapani Veistolan vauhtiin. Ole hyvä, Tapani. Joo, kiitos Virpi. Ja tosiaan hienoa, että teet on laaja porukka pitkin Suomea siellä mukana. Ja tosiaan itse olen suojelupäällikkönä tässä ja lupasin kertoa kuntavaaleista ja nimenomaan keinona saada yhdistysten kärkiasioita läpi kunnassa. Ja tosiaan tässä on muistikuvana meidän pahin hetki, mitä meillä on pitkään aikaan ollut. Se oli vuoden 2015 hallitusohjelmaneuvottelut, missä tosiaan tehtiin Sipilän porverihallitusta ja sinne ei meitä päästetty kommentoimaan mitään ja kertomaan, niin mepä sitten jouduttiin joka aamu ulkoiluttamaan Panderollia sitten siinä Smolnan edustassa, kun nuo menivät sitten hallitusohjelman tekijät sisään. Ja silloin me kolmeen asiaan kärjistettiin tämä asia, että haluttiin pelastaa ympäristöministeriö, edistää energia-asioita ja suojella kosket, eli koskensuojelulaki uhattiin silloin avata. Ja mentiin kolmella tarkalla kärjellä ja ne asiat kyllä sitten hoidettiin sisään silläkin tavalla, että tilanne oli kaikkein epäedullisin, mitä meillä on pitkään aikaan ollut. Mutta nyt kuntavaalit on tulossa esille ja on paljon helpompaa. Ei tarvitse joka aamu käydä mielenosoittamassa Smolnan edessä. Seuraava. Ja tosiaan niin kuntavaalit on nimenomaan paikallisyhdistysten vaalit. Siinä ei meidän keskusjärjestöllä oikein ole kauheasti roolia. Ja myöskin maakunnalliset piirit, niin niillä on sitten ne maakuntavaalit tärkein asia. Mutta paikallisyhdistykset on tässä keskiössä, koska te yhdistyksessä te tunnette kuntanne, sen asiat, ne ihmiset, puolueet, ryhmittymät ja heidän ajatuksensa. Ja tosiaan kuntavaalit voi kuulostaa isolta kakulta. Esimerkiksi Helsingissä saattaa olla 1000 ehdokasta menossa. Niin ei ole missään nimessä tarpeen kontaktoida kaikkia 1000 ehdokasta yhdistyksestä. No totta kai sen saa tehdä, jos haluaa, mutta tärkeintä olisi ehkä miettiä 1-3 yhdistyksen tärkeintä aloitetta, jotka pitää saada kuntastrategiaan. Ja kuntastrategia on se tavallaan se kunnan hallitusohjelma, joka tehdään sitten niiden vaalien jälkeen. Kun vaalit on olleet 18.4., niin siellä on sitten enää ehkä Helsingissäkin vain 100 valittua valtuutettua. Ja heihin kannattaa silloin iskeä kuin sika limppuun. Ja niistäkin nimenomaan niihin, jotka menee sitten ympäristölautakuntaan. Ja niitä on 10 ja sen ehkä semmoinen tusinan verran Helsingissä. Eli se tehtävä on paljon helpompi, mutta jos jokainen yhdistys voisi miettiä terävät kärkensä, niin kuin tehtiin silloin vuoden 15 hallitusohjelmaneuvotteluissa, niin niitä on sitten helppo ajaa läpi ihan tästä vaalikamppailusta asti sitten sinne jälkitöihin. No sitä varten ollaan tehty totta kai virikkeitä. Niitä löytyy meidän kuntavaalit-sivulta Luonnonsuojeluliiton valtakunnallisia nostoja, ja sinne tulee sitten myös järjestöjen ilmastojutut, ja ne tulikin tuolla ansiokkaasti tuonne linkkiin. Ja sinne tehdään koko ajan lisää virikemateriaalia, muun muassa tätä
tilaisuutta varmasti hyödynnetään sitten, koska tässä on nyt aikaa vaaleihin vielä semmoinen 1,5 kuukautta ja siihen, että me päätetään sitten nämä kuntastrategiat, niin ehkäpä vielä 3-4 kuukautta. Seuraava, kiitos. Ja tosiaan nämä vaalit tulee olemaan somevaalit. Se tiedetään, että kun nyt ei pääse oikein ihmisiä tapaamaan. Ja sitä varten, jos yhdistykset haluaa, niin voitte käyttää tuota Ääni luonnolle vaalit 2021 logoa. Sen saa meidän viestinnässä ja sen voi upottaa esimerkiksi valokuvien päälle. Mutta tosiaan Twitter ja Instastorit on sitten meillä liitossa kärjessä. Että totta kai Facebookilla on myös merkitystä varsinkin vanhemman väestön osalta, mutta totta kai paikallisesti tiedätte, mikä siellä puree. Ja totta kai liitosta yritetään auttaa sitten yhdistyksiä etäseminaareissa ja muissa, että voidaan tulla puhumaan tai sparraamaan tilaisuuksiin, jos tarvitaan, ja auttamaan muuta apua. Että jos tulee tarve, niin kysykää. Seuraava. Ja tosiaan tässä muutamia pelisääntöjä, mitä meillä liitossa on ollut. Että ensimmäinen on tietysti se puolueettomuus, eli ja se tarkoittaa sitä, että tasapuolisesti mennään kenelle vaan puhumaan sitten luonnosta. Olipa se SKP tai perussuomalaiset ja kaikkea siitä väliltä, niin jos niillä ne pyytää puhumaan, että tulee puhumaan luonnon näkökulmasta tästä asiasta, niin kyllä sinne sitten ollaan lähdetty silloin, kun ollaan ehditty ja jaksettu. Itse olin tuossa kuvassa ensimmäistä kertaa edessäni perussuomalaisten järjestämässä tilaisuudessa kertomassa Malmin lentokentän luontoarvoista ja siellä tähän aiheeseen liittyen Longinojan meritaimenista ja siitä, mitä se sulfiittisavi, mitä sieltä Malmin rakentamisesta niin kun lähtisi liikkeelle, niin aiheuttaisi. Mutta että tosiaan, kun monet luulee, että me ollaan joku punavihreiden puolueiden lobby ja etujärjestö, niin se ei todellakaan pidä paikkaansa, että kaikille mennään, jotka pysyy tasapuolisesti. Mutta tietysti niin siinä on sitten joitakin muita sääntöjä. Esimerkiksi meillä on sitten henkilökunnalle sellainen vaalikalan karanteeni, että ei nosteta omassa viestinnässä ehdokkaan olevia ihmisiä totta kai. Ja sama suositus on tehty piirille ja yhdistyksille, mutta ehdokkaaksi ilman muuta luonnonsuojelijakin voi mennä. Ja se on hyvin suotavaa ja olisi hienoa saada eri puolueisen luontoväkeä sisään, koska jos ei pääse läpi siellä valtuustoon, niin saattaa päästä lautakuntaan, ja jos ei pääse lautakuntaan, voi päästä kumminkin ryhmässä valmistelemaan niitä asioita ja kantoja. Mutta tosiaan niin meillä on sitten, kun tulee somevaalit, niin linjattu, että kyllä tosiaan voidaan peukuttaa poliitikkojen hyviä nostoja, jos ne on meidän linjojen mukaisia, mutta luonnonsuojelut on itsensä profiilista, eli sitä luonnonsuojeluprofiilista sitä ei tehdä, että tässä on ne sananvapauden rajat ja tavallaan tässä. Joo, seuraava. Ja tosiaan, niin kun vaalit on pidetty, niin yhtä tärkeitä on ne jälkityöt. Ja tässä vaiheessa sitten, kun 18.4. on ne valtuutetut valittu, niin edelleen niille kannattaa takoa niitä 1-3 kärkialoitetta. Ja tosiaan uudet valtuutetut, niitä on rajallinen määrä. Ja tosiaan varsinkin ympäristölautakunnan, sitten kun se valitaan, niitä väkeä on vielä vähemmän. Eli se ei ole mikään kovin iso tehtävä sitten katsoa varsinkaan tutut ihmiset, jotka niin kuin saattaa kuunnella teitä. Ja tosiaan silloin niihin kannattaa heti ottaa yhteyttä ja saa sen hyvän yhteistyösuhteen alkuun. Seuraava. Ja tässä on se kalenteri, että nyt ollaan 3.3. virtavesiteemassa. Ja tosiaan siellä ehdokasasettelu menee kiinni 9. päivä. maaliskuuta. Sitten on mahdollista, että jotkut järjestöt järjestää näitä niin sanottuja pormestaritenttejä niissä kunnissa ja kaupungeissa, joissa on pormestareita. Mutta se ei ole varmaan. Me ei itse ruveta Luonnonsuojeluliitosta niin kuin keskustoimistolta näitä järjestämään tällä kertaa. Mutta tosiaan niin aloiteideoita kentälle koko ajan syötetään lisää, varsinkin sinne nettiin, muun muassa tämän tilaisuuden perusteella. Ennakkoäänestys oli 7-13. huhtikuuta ja vaalipäivä 18.4. No tällä hetkellä ne vielä pohtii sitä, että pidetäänkö ne vaalit tuolla vai ei, mutta tänään viimeksi on asia tiedusteltu eräitä puoluesihteereitä ja heidän käsitys on se, että kyllä ne pidetään 18.4. Eli puoluesihteereiden pitäisi sopia tällä viikolla
oikeusministeri Henrikssonin kanssa, että mitä tehdään. Ja tämänhetkinen tilanne on tältä aamulta se, että kyllä näillä mennään. Ja tosiaan se valtuustokausi alkaa 1.6. Ja siinä sitten valitaan heti yleensä lautakunnat ja kunnan valtuustoja. Sitten alkaa se kuntastrategian teko. Ja se tosiaan riippuu vähän kunnasta, miten sitä on tehty sitten. Ja joissakin tapauksissa, esimerkiksi Helsingissä viime kerralla oli niin, että tuolla Vapaavuorella, joka silloin kokoomus voitti vaalit ja hänestä tuli pormestari, niin hänellä oli jo luonnos sitten kaikille muille silloin, kun hän tuli valituksi, että lähdettekö tällaisen paperin mukaan. Mutta tosiaan niin yleensä ne sitten siellä ryhmien välillä sitten neuvotellaan. Helsingissä se prosessi kesti siitä vaaleista jopa syyskuulla, että se hyväksyttiin valtuustolle. Mutta oikeastaan niin se pienissä kunnissa saattaa mennä hyvinkin pienellä ja jouhevalla prosessilla, ja se saattaa olla hyvinkin lyhyt. Mutta siihen kuntastrategiaan kannattaa panostaa sen takia, koska siinä kuvataan, mikä on poliittinen tahtotila, mitä kunnassa tulee tapahtumaan seuraavan 4 vuoden aikana. Ne ei käytännössä ole niin sitovia kuin hallitusohjelmat kokemustemme mukaan. Eli hallitusohjelmien sitovuus on tällä hetkellä tuolla valtakunnan tasolla on tosi tiukka, että jos jotakin asia ei ole sovittu hallitusohjelmassa ja joku puolue on asiasta eri mieltä, niin sitä ei sitten tapahdu, että tekipä kuka ihan mitä vaan, että kuinka paljon muut puolueet lyö nyrkkiä pöytään ja järjestöt kampanjoi, niin se on helppo sitten siirtää seuraavalle hallitukselle. Hyvänä esimerkiksi se meidän aloite Sammalen käsittelystä, että se oltaisiin saatu siihen niin sanottuun turveyysliin, eli 13 pykälään, että se oltaisiin Sammalle otto rinnastettu tuonne turvetuotantoon, niin sen takia, kun sitä ei hallitusohjelmassa ollut, niin, ja kun sitä yksi puolue on vastustanut, niin se ei nyt tällä hallituskaudella tapahdu ihan, että tekipä kuka mitä vaan, että se on tosi tylyt säännöt siellä valtakunnassa, mutta totta kai kunnissa on pienemmät piirit ja enemmän väljyksiä, mutta se on helpoin tapa saada asioita läpi, että monet yhdistykset on pohtinut kaiken maailman kuntalaisaloitteita ja kunnallisia kansanäänestyksiä, mutta tämä on ehdottomasti työekonomisen kaikkein helpoin ja nopein tapa saada asioita esiin. Sen takia nostan sitä esiin. Seuraava. Ja siinä tämä tarina, ja tosiaan tässä on se yksi oma unelmani, eli tämä Helsingin vanhan kaupungin Kosken länsihaaran pato, minkä soisin avattavan näille vaelluskaloille ja virtavesille, että siitä tosiaan on Uudenmaan piiri lausunut enemmän kuin mistään muusta asiasta viimeiseen 10 vuoteen. Jossakin vaiheessa oli laskenut, että meiltä oli lähtenyt jo 25 noottia Helsingin kaupungin päättäjille, mutta sen jälkeenkin niitä jouduttiin tekemään, niin asiaan joudutaan palaamaan myös uuden valtuuston aikana. Mutta se, että se asia selvitettäisiin, on taas niin kuin yhtä vaihetta lähempänä kuin ennen, että nämä on tämmöisiä maratonlajeja. Mutta kiitos tästä, ja sitten seuraavana sitten Ismo kertoo, tämä oli niin kuin teoria, niin hän voi kertoa sitten lisää siitä, että millaisia aloitteita on tehty ja mitä voi tehdä, ja siinähän on totta kai mielikuvitus rajana, ja tehän tietysti yhdistyksessä parhaiten ne vetänne ja olonne tiedätte. Kiitos. Kiitos Tapani Veistola. Nyt ihan työjärjestyspuheenvuorona, että ottaisiko tähän vähän keskustelua väliin. Tässä oli hyvin napakka esitys ja tosiaan noin Luonnonsuojeluliiton kuntavaaliteesit, jossa on niitä vesiasioitakin, mitä tässä on mainostettu, niin on tuolla netissä. Olisiko kuitenkin nyt syytä nopeasti käydä vielä Tapani ne ihan läpi, vaikka jo suusanallisesti tai jollain tavalla. Voi olla, että tämä on semmoinen hetki, että ne vasta nyt tulee monille silmän eteen, tai eivät pysty samalla katsomaan niitä tuolta netistä, kun on vain yksi ruutu auki. Se käy hyvin. Saako Tomi vaikka sen auki sen linkin, niin se on ehkä helpoin tapa käsitellä. Joo, eli tuossa on se sisääntulosivu, jossa on tuo meidän logomme. Ja tässä on sitten tosiaan korostan, että vain muutama nosto sitten virkeäksi, ja siitä sitten alkaa tämmöinen yleisjuttu, ja siinä on ensimmäinen kohta, kunnan vedet hyvään tilaan. Ja totta kai tavoite on saada kaikki vedet hyvään tilaan ja päästöt vähennettyä.
tarkoittaa myös valuma-alueen näkökulma, eli maa- ja metsätalous, hulevedet ja muut. Ja kaavoituksella on otettu mukaan, että sillä pitää vapaat rannat turvata. Ja sitten kunta voi edistää alueellaan olevien pienvesivoimaloiden ja muiden kalojen vaellusesteiden purkamista. Tavoitteena voisi olla ainakin yksi vesialue ennallistetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että kun joka kunnassa ei ole patoa purettavaksi, niin voihan ne tehdä sitten vaikka lintuveden kunnostusta tai jotain muuta, että jos ei ole. Ja sitten tärkeää olisi, että kunnat kartoittaisi pienvetensä sekä laatisi niille hoito- ja käyttösuunnitelmia. Ja pienvedet totta kai pitäisi ottaa huomioon kaavoituksessa ja niiden säilyminen turvata luonnonarvojen ja virkistyskäytön säilyttämiseksi. Meren ja rantojen uhanalaiset luontotyypit pitää suojella maankäytön muutoksilta. Ja näistä sitten asiaan liittyviä asioita on siellä myöhemmissä kohdissa kyllä kanssa, muun muassa kunnan omistajaohjauksessa, koska kunnilla on mahdollisuuksia sitten esimerkiksi energiayhtiöidensä omistajina sitten ohjata, mutta tämä on nimenomaan tuo vesikohta. Ja tosiaan niin kuin huomaatte, niin siinä on vain muutama pointti, ja tiedän, että Ismolla niitä on paljon lisää. Kiitos. Kiitos Tapani, tämä oli varmaan tarpeellinen läpikäynti. Nyt Sari Hännisellä on siellä puheenvuoro ja sen jälkeen voitte myös miettiä tämmöistä, että Hannu Ikonen kysyy, monessako kunnassa on enää ympäristölautakunta. Mutta ole hyvä Sari Hänninen. Kiitos Sari täältä Rovaniemeltä, moi. Me ollaan Lapin piirissä mietitty sellaista etävaalipaneelia. Niin, ja ajattelin nyt niin kuin kysästä, että onko kukaan kuullut, että jossain muualla on niin kuin tehty tai ollaan suunnittelemassa kanssa. Ja meillä ei ole mitään vielä käsitystä, eikä minullakaan ole niin kuin silleen käsitystä, että miten se niin kuin monikunnallisesti tehtäisiin tällainen. Siinä olisi tarkoituksena pitää just näitä teesejä niin kuin pohjalla. Mutta että minkälainen, saisiko jostain apua, että minkälainen sekamelska siitä niinku tulee, kun monesta eri kunnasta olisi niinku ehkä vain muutaman puolueen ihmisiä sitten siinä paneelissa. No niin, kiitos Sari. Tässä oli siis vähän tämmöinen avun tai vinkin pyyntö. Haluuko joku kertoa Sarille ideansa tai näkemyksensä? Ja jos Tapani tästä, niin toihan on ihan mahdollinen idea, että totta kai piirit voi pitää tämmöisiä teemapaneeleita kanssa, ja ei se haittaa ollenkaan, jos on eri kuntien ihmisiä, kun on selkeä teema sitten, että teknisesti niin nämä fasilitoinnit, niin näissä piireissä käytännössä toisia on auttanut kaikkein parhaiten tuo Etelä-Savon Heikki Härkönen, että se on kaikkein edistyneen etäseminaarin tekijä. Mutta teillähän Lapissa olette myös pitäneet niitä etäseminaareja siinä Metsä-sarjassa, muistaakseni, että kukahan ne mahtoi striimata, niin se olisi ihan hienoa. Joo, on meillä on niin kuin ostettu ihan tämmöinen Zooma systeemi sitä varten, ja meillä on toi Haaviston Heta on löytynyt semmoinen henkilö niin kuin tekniseksi tueksi. Meillä on vähän silleen hankalaa, kun mä oon ehokas ja meidän toiminnanjohtajakin vissi on ehokas, ja että miten me se sitten käytännössä vedetään, mutta tämmöistä änkytystä tämä on. Aina kun uutta keksii yhtäkkiä. Niin. No niin, eli webinaarien järjestelyjä pohditaan ja siellä sitten halutaan itsenäistä ympäristölautakuntaa. Yrjö Alapaavola on seuraava puhuja. Ole hyvä, Yrjö. Joo, kiitos. Minusta se on itsestäänselvyys, että pitää olla ympäristölautakunta. Tämä on noin meillä Hyvinkäällä. Esimerkiksi suunniteltiin, että samassa lautakunnassa olisivat siis tuo tekninen lautakunta, siis suunnittelija, toteuttaja ja valvoja. Ja valvojan pitää olla ehdottomasti eri lautakunnassa kuin siis tämä tekninen suunnittelija, toteuttaja. Eli tämmöiset terveiset. Kiitos Yrjö. Ja sitten
huomautetaan, että jokaisessa kunnassa pitäisi olla tarve, tai siis on tarve virtavesikunnostuksille, niin ainakin pienien tierumpujen osalta. Ja suositellaan diiliä Heikki Härkösen kanssa Tapani Veistolan toimesta. Mitäköhän Heikki siihen sanoo? No niin. Nyt ei ole puheenvuoroja pyydetty tällä erää. Tässä välissä otan esille uudestaan sisääntulijoille vielä tämmöisen mainoskatkon. Eli tämän webinaarin tallenne ja sitten myöskin aiempien virtavesivebinaarien tallenne löytyy sieltä meidän nettisivulta. Nyt tuossa on linkki chatissa. Hyvä. Kuis on, että halutaanko me nyt sitten siirtyä suoraan siihen Ismo Tuormaan esitykseen ja pitää tauko sitten jossain toisessa kohtaa. Sekin sopii oikein hyvin. Tätä kysyn nyt teiltä arvoisat vetäjät, eli Tapani ja Ismo. Kyllä mulle käy, että samaan vaan. Joo, sama asia on. Hyvä. Eli alustalta vaihdetaan sinne Ismo Tuormaan esitys ja Ismo, eli Tauno Tavallinen valmistautuu siellä. Voit esittäytyä jo. Joo, haloo, Tauno Tavallinen täällä, eli Tuormaa Ismo. Se on mun alter ego. Mä kirjoittelen joskus noihin semmoisiin paikkoihin, jossa ei nimellään viitti saada ryöpytystä niin hirveästi nimellä, niin yleensä kirjoitan. Niin mä satuin nyt liittymään sen kautta. Mutta minä olen minä. Ja mä en tosissaan aio tässä keskittyä niihin asioihin, mitkä on jo puhuttu niin kuin läpi muualla. Eli en aio keskittyä siihen, että miten puretaan patoa, mitä lainsäädäntöä siihen käytetään, koska se oli tuossa Antti Ylitalon esityksessä, joka löytyy varastossa, niin se oli aika tarkkaan selvitetty ja se on muuallakin, muissakin paikoissa. En aio myöskään selvittää sitä, että miten noin siltarumpu asiat hoidetaan, koska Pirkko-Liisa Luhdalla on siitä oma esitys. Ja mun taustani ihan lyhyesti tässä virtavesiasiassa on se, että mä olin töissä Luonnonsuojeluliitossa vuonna 1979-86 tiedotussihteerinä ja mun vastuulla oli nämä virtavesiasiat silloin. Eli surullista kyllä yli 40 vuotta sitten, siis sanon vaan itseni puolesta tämän. Niin vuonna 80 Luonnonsuojeluliitolla oli jo ensimmäinen vaelluskala takaisin Suomen jokiin projekti. Eli Luonnonsuojeluliitto oli silloin kyllä ihan niin kuin edelläkävijä näissä asioissa, kun se johtuu siitä, että mä itse kyllästyin siihen, että kun silloin rakennettiin vielä paljon jokia ja että piti niin kuin perustella, että miksi tota jokea rakennetaan, miksi tota jokea ei perata. Ja mä ajattelin, että siinä on niin kuin piti perustella näillä vaelluskaloilla ja muilla, niin mä kyllästyin siihen ja päätin, että kaikki kalat ja kaikki virrat takaisin. Se on yksinkertainen ratkaisu ja tämä ratkaisu pelaa vieläkin. Eli vaelluskalat takaisin Suomen jokiin, niin ei tarvitse jokaista niin kuin alkaa erikseen kalakohtaisesti perustelemaan. Mutta tämä tästä, Esa Lehtinen oli silloin jo kuviossa, Esa Lehtinen on tässäkin kokouksessa ja Markku Marttinenkin, toinen vanha mies, anteeksi Markku, minä olen itse myös, niin oli silloin kuvioissa ja tähän seminaariin osallistui myös Kimmo Jääskeläinen, joka on erittäin aktiivinen ollut Vantaan tämmöisenä. Hän on myös Vantaan yhdistyksen puheenjohtaja, tämä oli nyt juuri luopui siitä, mutta he on täällä mukana, että olen pyytänyt, että he pikakommentoivat näitä mun kommentteja, mutta mennään seuraavaan. Markku Marttinen pani senkin Tauno, mutta mä onkin Tauno, mä oon tämmöinen älykäs Tauno. No niin, eli vapauta virrat, niin kun tässä on, että kunta, miten ne edistetään kunnissa, niin tietenkin tarkoittaa, että kun se virtavesi yleensä virtaa niin kuin monen kunnan läpi, ja jos se ottaa kaikki sivuhaarat, se saattaa virrata jopa monen kymmenen kunnan läpi, mikä ei tarkoita sitä, että pitäisi nostaa kädet pystyyn, eikä asioita voisi parantaa siinä oman kunnan alueella, mutta kannattaa niin kun ottaa huomioon samalla tavalla kuin vaelluskalat vaeltaa, niin se virtakin vaeltaa. Se vaeltaa sieltä latvoilta, se vaeltaa sinne joko mereen tai alapuolella olevaan järvialueeseen. Ja kaikki se vaikuttaa siihen, niin kun, miten niitä asioita perustellaan ja mitä tehdään. Ja mä nyt olen pistänyt tuon Vantaanjoen, kun se on mun toinen asuinpaikkani,
niin on se, että niin, olisi kiva, jos nämä yhdistykset vaikka niin voisi ainakin yrittää sitä, että yhteinen tavoite koko vesistöalueelle, vaikkapa, että padot pois Vantaanjoesta tai padot pois Porvoonjoesta tai Porvoonjoesta takaisin, Porvoonjoki takaisin Lohijoeksi tai Meritaimenjoeksi tai mitä siinä onkin, me myöhemmin noihin tulee esimerkki, mutta Vantaanjoen vesistöä on parannettu se 40-50 vuotta, ja siinä on ollut nimenomaan mukana suodioiden lisäksi niin viranomaisia, kuntia, tutkijoita ja vapaaehtoisia, eli aikoinaan RKTL ja sitten Luke ja sitten kunnat ja ELY-keskukset ja muut, niin tämä, missä me nyt ollaan, niin se on sen tämänhetkinen tila, mutta mennään eteenpäin. Mä pahoittelen, että nämä on huonommin kuvitettuja kuin Tapanilla. Niin mä en vaan jaksanut kaivaa näihin söpöjä kuvia ja asetella niitä. Mä oon siinä aika huono. No tietenkin se, että kun silloin kun lähdetään toimimaan, niin menemättä niin kun, tekemättä liian suurta stressiä, niin olisi hyvä tietää, että mikä se virtavesien tila omalla alueella on, siis kokonaisuudessaan. Ja eli se tilannekartoitus, joka selviää sitten monista paikoista, niin se olisi hyvä saada selville. Ja yleensä niin toimia on sitten padot ja muut kulkuestiet pois, kutualueiden kunnostaminen. Pahempien päästölähteiden kartoitus ja poistaminen on myös tärkeää. Voin sanoa Vantaalla esimerkiksi, että Vantaatahan pitkään häiritsi, paitsi että se oli niin kuin jätevesipäästöjen kohde kaikkien Riihimäeltä asti, Riihimäki, Hyvinkää, Nurmijärvi ja siitä alaspäin, niin sitä häiritsi myös esimerkiksi Vantaan alueella toi lentoasema, eli nykyinen Finavia, joka oli aivan hillitön niin kuin puhdistaja. Se muun muassa kylmäaja, joka laskee lentoasemalta, niin sitä aikoinaan pidettiin eräissä papereissa, jotka on lukenut, niin että siellä kasvoi siis tämmöinen alkuperäinen taimella, joka kasvoi aivan hillittömän suureksi ja arvokkaaksi, niin sehän huuhteli sen kokonaan pois, glykoli ja urea ja muilla päästöillä. Eli myös nämä päästölähteet pitäisi kartoittaa, ja nehän on tiedossa viranomaisille. Ja tavoitteena pitäisi olla sen koko valuma-alueen tilan partaaminen ja koko virtavesiluonto. Mä puhun aika paljon tästä kaloista, mikä on tietysti hyvä indikaattori, mutta kaikkia ei niin suoraan sanottuna kiinnosta, vaikka se ei olekaan kysymys nyt ihmistä kiinnosta. Saukot, linnut, ravut, kasvisto, reunapuusto, virkistyskäyttö. Eli niin se on kaikki. Tuossa pisti Virpin viestin, että Aki Janatun on tehnyt Espoon virtavesistä selvityksen, niin Aki Janatun on tehnyt myös Vantaan virtavesistä selvityksen. Eli mä menen myöhemmin noihin selvityksiin. Eli on tämmöisiä ihmisiä, jotka on tehnyt koko alueen virtavesistä selvitystä. Esimerkiksi Vantaalla ja Espoolla tässä on sama selvittäjä, joka on tosi hyvä tyyppi. Ja hän on nykyään muuten se sama tyyppi, joka on Finavian konsultti, miten ne Finavian pilaamat purot ennallistetaan ja laitetaan kuntoon. Hän on siinä tilanteessa. Eli se kerii tavallaan se hyöty. Mutta me menemme myöhemmin näihin selvitykseen. No sitten lukee tuossa lopussa on tämä, että virtavedestä luotava brändi, joka velvoittaa myös hallintoa, että me tiedän, että tämä on hirveä sana ja tämmöinen kaupallinen sontasana, mutta se tavallaan, että siitä saadaan semmoinen brändi, niin on se kysymys mistä tahansa virtavedestä, niin se auttaa kyllä sitä asiaa poliitikkojen suuntaan, että se velvoittaa hallintoa ja poliitikkoja, ja se tarkoittaa sitä, että kaavoitus, metsänhoito, puhdistustoimista, tutkimukset, esitykset, henkilökunta, vastuuhenkilöt, niin jos se on sen brändin alla, niin kuin Vantaalla, mä menen myöhemmin siihen, niin Vantaallahan on ollut useampikin tämmöinen puro- ja jokivuosi, ja luonto on, niin kuin Vantaalla, vaikka tämä kuulostaa hirveältä viherpesulta, niin se on yksi Vantaan kolmesta tämmöisestä julkituodusta, niin kuin tämmöisestä selviämistrategiasta. Siellä on joku logistiikka ja luonto, ja sitten siinä on kolmas, mikä lie. Niin, tämmöinen, oliko se nyt nämä rautatiet ja muut hyvät yhteydet. Mutta mennään eteenpäin. No tässä on ihan esimerkki tästä patojen purusta, mistä toi Antti Ylitalon esitys on. Hän selvittää siinä hyvin tarkkaan, mitä tämmöisiä juridisia mahdollisuuksia on, mutta sitten se, että saahan yhdistys vaatia niiden purkamista. Mutta vaikka siihen ei olisi juridisia mahdollisuuksiakaan tai vähintäänkin sitä ohitusuomaa. Ja tässä on mainittu, että näitä muita patojahan, niin kuin on täällä aikaisemmin ollut puhetta, niin esimerkiksi Porvoonjoessa tai kun tuossa Mustijoessa tai tämmöinen vedenhankintapato, joka estää sieltä ihan, tai oli ainakin aikoinaan ihan alhaalta päin
kalorien nousu, muut kulkevat siltarun, mä en puutu niihin, mutta tämä kuuluu siihen kokonaistilanteeseen, että kun te otatte niinku sen kuntanne kartan tai vesistöalueen kartan esille, niin kirjatkaa siihen, mitä kaikissa, mitä kaikkia niinku hyviä ja huonoja puolia siinä on ja mitä on parannettavia. Ja teidän ei tarvitse olla arkirealisteja, mutta teidän täytyy tietää, missä mennään. Juuri nämä vesipuitedirektiivit ja vesienhoitosuunnitelmat ja lupaehtojen päivitys, mistä Antti puhui paljon, niin ne on teidän niin kuin, tämmöisiä apuja, eli myös tällä EU-tasolla nykyään nämä virtavedet on kovassa kurssissa, ja ehkä Tapani varmaan tietää, mutta jos te googlaatte vaikkapa, mitä Tanska tekee virtavesiasioissaan, niin tämmöinen lättänä maa, joka on täynnä patoja, niin sehän tavoitteena on aika selkeästi niin kuin ennallistaa ne kaikki takaisin, ja aika hyvässä mallissa se on. Minun tietojeni mukaan esimerkiksi Tanska, että tämä nyt ei ole mikään ainutlaatuinen vaatimus, vaan tätä tapahtuu niin kuin ihan naapurimaissakin. Ruotsissa me käytiin Leinosen Sepon ja Aulikki Lipeläisen kanssa katsomassa muutamia kohteita. Siellä oli hyviä huonoja asioita, mutta mä en ehdi siihen tässä puuttumaan. Ja se tieto, kyllä ELY-keskuksissa on nämä kalabiologit, aina korjaa Esa Lehtinen, jos mä oon väärässä, tai Markku Marttinen. Ja sitten niin kuin siltä rummuista vaikkapa tiepiireistä ja kunnasta, niin se tietoa kyllä on, mutta nämä ELY-keskuksen kalabiologit ja muut, niin niillä pitäisi olla kyllä aika keskeisesti koottuna se, mitä vaikkapa on kulkuesteitä ja muuta. Mutta itse kun mä näistä asioista tehnyt satoja juttuja, niin on kyllä huomannut, että aikaisemmin se tieto oli vähän vaikeammin hahmotettavaa ja sitten, että vaikka tietoa oli, niin ne tavoitteet oli esimerkiksi kahden eri alueen välillä niin hyvin erilaisia. Toisessa oli hyvin kunnianhimoiset tavoitteet, toisessa oli mitään tavoitteita. Eli aina tämä riippuu niin kuin ihmisistä. No tuossa on ollut yleistä lätinää näistä aloitteista ja muista, mutta se, että mikä on tärkeää, että te paatte, niin kun te olette hahmottanut ensin sen, missä päin kunnissa mennään, niin paatte tämmöisiä niin kuin aloitteita eri tahoille. Ja mä itse toimittajana tiedän sen, että jos panee paperi menemään, eli niin papereihin on pakko vastata niin kuin lautakunnissa. Ympäristöyhdistys esittää, että niitä ei ole tämmöisiä 70-luvun tulipaloisia julistuksia, vaan esittää, että tehdään näitä ja näitä toimia ja toivoo siihen vastausta. Ne tulee kyllä aikoinaan sinne lautakuntiin, ainakin Vantaalla on tullut, ja hallinto ne lukee, joutuu erilaisten julkisuuslakien ja muiden takia niihin vastaamaankin. Eli vaikka se paperit kuulostaa tylsältä ja byrokraattiselta, niin kun te paatte papereita menemään, niin myös se on aina uudestaan uutinen, jos se vastaa vaikka se lautakunta, että meitä ei kiinnosta tämä pätkääkään, niin sehän on aina uutinen. Se pysyy se asia siitäkin huolimatta niin kuin paremmin julkisuudessa. Niin kuin Tapani sanoi, että 1-3 tavoitetta, jotka on selkeästi niin kuin kohdennettu, ettei mitään halua, että kaikilla on kivaa ikuisesti, vaan haluan, että tämä pato puretaan ja tähän tehdään oitosuoma ja tämä ennallistetaan, niin se on tärkeää. Tämä Suomi toimii papereilla. Ja viranomaisia, vaikka niistäkin on monella niin kuin montaa mieltä, mutta myös viranomaiset, mitä nämä ELY-keskukset ja monet muutkin on, niin ne on kuitenkin niin kuin yhteistyökumppaneita, eli niiden sivuun kannattaa lyöttäytyä. Ei se, että on niiden kanssa samaa mieltä asioista, mutta ne pitää tuntia, ketkä tässä asiassa on niin kuin tärkeitä tahoja. Mennään eteenpäin. Yksi sellainen asia, mitä mä toivoisin, mikä on hyvin konkreettinen asia ja mikä ei pitäisi olla vaikea, on nämä joki- ja purotalkkarit. Niin se, jos teille ei ole tämä asia tuttu, niin tämmöisiä joki- ja purotalkkareita on muun muassa Vantaanjoen Helsingin seudun vesiensuojelussa ja Porvoon ja Itä-Uudenmaan vesiensuojelussa. Ne on niin kuin, ymmärtääkseni edelleenkin täyspäiväisiä ja ympärivuotisia henkilöitä. Itä-Suomen ELY-keskuksessa on tällainen, joka toimii Pohjois-Karjalassa ja Pohjois-Savossa. Vantaan kaupungilla ja monilla muilla paikoilla on sitten tämmöisiä, jotka toimii niin kuin kesäajan 3-4 kuukautta. Ja tuo Esa Lehtinen mulle muistettiin, että on Virhoa ja mitä Valoniaa ja muuta. Esa, sä voit sitten tämän kommentoida tähän, että niitä on monia muitakin tahoja. WWF:llä on itse asiassa Manu Vihtonen, joka on tavallaan tämmöinen puro- ja jokitalkkari, joka auttaa. Esimerkiksi kun minä
kunnostutin täällä tuon minun ikkunastani näkyvän tai pätkän siitä joesta, tuosta Honkalan joesta, joka näkyy mun ikkunasta Nurmeksessa, niin mä soitin ensimmäiseksi WWF:ään ja Manu Vihtoselle, ja hän järkkäsi sinne K-ryhmän, kun K-ryhmällä on tämä kaikilla on oikeus kutea kampanja ja muuta, niin järkkäsi ne sinne, jotka järkkäsi työkalut ja ruuan ja siellä oli yli 40 ihmistä tämmöisessä pienessä kylässä, eli se oli täydellinen sukse, ja sitten oli 2-3 koko aukeama juttua paikallisessa lehdessä ennalta ja jälkikäteen, joka herätti mielenkiintoa siihen, että mitäs jos koko Nurmeksen alueella kaikki joet kunnostettaisiin. Nyt kun mä en ole taas jaksanut siinä aktiivinen, se on taas vähän haipunut, mutta kyllä me nostetaan se ylös yhdistyksen kanssa. No mitä nämä talkkarit tekee? Ne kunnostaa kulttuurialueita, siivoo roskia. Esimerkiksi Vantaalla on nämä purotalkkareiden nettisivut, sieltä voi nähdä yhtenä pelkkänä kesänä nämä 2 kaveria, jotka on siis niin kuin alan opiskelijoita, nuoria miehiä nyt on, mitä mä oon nähnyt, niin ne siivos Vantaan purosta ja joista 5000 kiloa roskaa, siis 500 000. niin on se aika järkyttävä, tai 5 tonnia, siis 5000 kiloa. Mä itse olin kuvaamassa, kun ne otti sieltä niin kuin jääkaapeista autorenkaisiin ja tietysti pienempää roskaa, mäkkäriroskaa ja kaikkea muuta, joka on ihan järkyttävää. Virta vie niitä, tai sitten ne panee pohjaan, niin virta tuskin jääkaappia vie, mutta sieltä löytyy ihan mitä tahansa. Eli ne tekee sitä hyvin paljon arvokkaamman, niitä kyllä kannatetaan. Jos niillä on juridiset oikeudet, kaikilla näillä joki- ja purotalkkareilla on, ne valvoo kalastusta, valistaa kuntalaisia, on mukana talkoissa, järkestää niitä, no toimii linkkinä kuntien kansalaisten ja viranomaisten kesken. Ja ne on ihan älyttömän hyviä, kun ne kuitenkin ne on, niin kuin Vantaallakin, ne parkataan 4 kuukaudeksi. Ja ne kiertää näitä puruja jokia koko ajan. Ne näkee sen tilanteen, ne pystyy toimimaan näiden purojokiselvitysten mukaan, niin niiden hyötysuhde on ihan älyttömän iso. Ja sitten kun on vielä yleensä opiskelijoita kesätöissä, ja kunnilla on tämmöinen työllistämisvelvoite, sitten käytetään niin kuin työllistettäviä, niin kuin Esa Lehtinen tietää, tuolla Vantaanjoella on käytetty niin kuin työvoimana, kun levitetään soraa, niin nämä kunnathan joutuu maksamaan tämmöisiä sakkomaksuja, jos ei se saa näitä työllistettyä, niin se on kunnille jopa kannattavaa. Eli tämä, vaikka Vantaalla viime vuonna, kun tuli tämä korona, kiellettiin näiden purotalkkareiden ottaminen, joka on pöyristyttävää, eli ne meni siinä samassa niin kuin masentavassa jutussa, että ei saa mitään ylimääräisiä palkata. No, nämä ylimääräiset oli ollut jo vuosikausia töissä, ja niitä ne oli jo valittu, tai ainakin ne oli jo haastateltu, ja niitä ei sitten otettu. Ja se kulu, mikä niistä olisi tullut, niin te voitte kuvitella, mikä on Vantaan kokoisessa kaupungissa, jossa on 2 kaveria niin kuin 4 kuukautta niin kuin tilapäisessä työssä, niin se on ihan järjettömän pieni suhteessa hyötyyn. Että Vantaalla, niin paitsi tämän roskan keräämisen lisätä, niin toissa kesänä nämä purotalkkarit löysi muun muassa 4 koko joen yli asetettua verkkoa tuosta Tikkurilankosken yläpuolelta. 4, eli sinne oli vetänyt nimeltä mainitsemattomat, että kyllä miten tiedetään, ketkä ne sitten oli, niin vetääkseen sitten jokaisen sinne ylöspäin pyrkivän meritaimenen veksi tiettynä aikana. Eli niin kuin pelkästään tämä hyöty, minkä ne sai niiden verkkojen poistamisella, minun mielestäni niin kuin kuittasi niiden koko kesän pienen rahoituksen. Eli tällä rahalla on erittäin suuri hyöty ja jatkuvuus, eli näitä purotalkkareita kannattaisi nyt esittää joka kuntaan juuri näillä perusteilla. Tähän mä pyytäisin Esa Lehtisen kommentin, että kun Esa Lehtinen toimii paitsi tuolla Lohjalla, niin myös Virhossa, eli Virtavesien hoitoyhdistyksessä, ja hän on entinen viranomainen Uudenmaan ELY-keskuksen kalatalouspuolelta, niin kommentoipa vähän, että saadaan tätä mun jorinaakin katkaistua. Esa, ootko kuulolla vai ootko kuollut sinne jo? Esa on keskimäärin kuollut. Sen päästäkin näkyy enää puolet. No Esa kyllä varoitti mua etukäteen, että hänen saattaa pätkiä tämä yhteys. Mutta jos Esa kuulet ja pyydät myöhemmin puheenvuoron, niin pyydä sitten. Mennäänpä eteenpäin, jos Esa on tippunut linjoilta. Hän sanoi sitten, että
Se on tahatonta. Täällä Virpi saa. Halo, no nyt kuuluu. Joo, kiitos Ismo. Oli ihan valaiseva esitys, että eihän minulla mitään lisättävää oikeastaan tuohon ole. Että toi oli juuri sitä, mitä Joki- ja Purotalkkarit tekee. Ja se on erittäin kannatettavaa työtä mahdollisimman monessa kunnassa ja alueellisissa vesiensuojeluyhdistyksissä ja kuntayhtymissä, missä vaan, niin olisi erittäin hyödyllistä, että näitä saataisiin niin kuin perustettua tämmöisiä ryhmiä ja palkattua. Että, en mä oikeastaan, kysyykö se jotain? No ei, mä ajattelin, että jos on tähän, mä halusin, että mä katkaisin myös mun jorinan tässä, niin jotain lisättävää, mutta jos on lisättävää, niin mennään eteenpäin. Mennään vaan eteenpäin. Joo, kiitos Esalle, että ihan siinä, että tämmöisiä Esa-lehtisiä, Markku Marttisia ja muita meidän omissa porukoissa on, Antti Ylitaloja, niin sitten näistä asioista on, koskee ne jokitalkkaria tai juridiikkaa patojen poistamiseksi on, niin käyttäkää heitä ja Virpi varmaan hoitaa nämä yhteydet sitten, tai multakin voi kysyä silloin, kun mä satun tietämään. Eli siihen ei pidä jäädä, että en mä tiedä, miten se tehdään, koska meidän tässä omassakin porukassa on kaikki, jotka tietää kaiken. Mutta mennään eteenpäin. Aikaisin mainitsin tuossa, että tuo pelkkä kalatalouden kunnostus ei riitä. Ne on toki tärkeitä, että nuo päästölähteet, mä mainitsin tuosta Finaviasta. Finaviassahan kävi sitten niin, että minäkin kävin siellä jo varmaan 30 vuotta sitten ekan kerran ja olen käynyt siellä ehkä 10 kertaa yksityisesti puhumassa, kun mä haluaisin selvittää, että mistä lentoasemalta itse asiassa pääsee nämä päästöt ja mitä ne on. Ja mulle selvisi, mä olin 3 tuntia siellä enkä päästänyt sitä limnologiaa vekseen, kun mä ymmärsin sen. Eli ei se ole sen enempää kuitenkaan vaatinut. Ja myöhemminhän siellä on käyty näitä, niin kuin, ne on ollut eri oikeusasteissa, eli ne on niissä on sitten oikeuden päätökset ja sitä, että Finavian pitää kunnostaa nämä pilatut vedet. Ja Esäkin taisi olla siinä työryhmässä, missä minäkin olin, miten päätettiin, miten niitä kunnostetaan. Mä siinä työryhmässä vähän huijasin, kun siinä piti kirjoittaa semmoisia lappuja, että mitä pitää tehdä ja muuta, niin niissä periaatteessa kirjoittaa aina niin kuin joku 1 tai 2 siihen flappitaululla. Mä kirjoitin aina niin 2-30, niin kuin Kimmo Jääskeläinenkin, joka siellä oli, että näytti kato siltä, että aika monet ihmiset on samaa mieltä kuin me, vaikka me oltiinkin kaksistaan. No, tämä tästä anekdootti. Mutta sitten on tämä kunnallisten puhdistamoiden tila. On aika tärkeä, että jos ajatellaan Vantaanjokea, niin Vantaanjollahan perinteisesti on ollut yhtä Helvettiä, Riihimäkiä, Hyvinkää. Nyt Riihimäkiä ja Hyvinkää, jotka sitten ne vedet laskee alaspäin ja pilaa sitten sen mukaan, kun ne pilaa, niin ne on kunnossa. Nyt tämä Helvetti, tämä Vantaanjoen Helvetti on Nurmijärvi, joka on tämmöinen pellolle poksahtanut kaupunki, jolla on paljon pieniä puhdistamoja, jotka vuotaa sieltä sun täältä ylös ja alas. Niin ne on ihan onnettomia. Noin muuthan menee tuonne meripuhdistamoon. Mutta sitten mikä on vaikka ne on hyviä puhdistamoja, nämä ylivuodot. Eli puhdistamossa on ennenkin ylivuotoja, vaikka ne on parantunut. Sitten on tämä, että onko kunnassa hulevesisuunnitelmaa. Siis vaikka tämäkin kunnostaa maailman byrokraattisimmalta, mutta tämä hulevesisuunnitelma on älyttömän tärkeää, koska ne hulevedethän syöttää sinne vesiin. Tai siis sinne puroihin ja jokin vettä, ja mitä paremmat hulevesisuunnitelmat on tehty, niin sitä tasaisemmin ne syöttää. Ne estää tulvia ja estää kuivuutta, ja ne puhdistaa samalla vesiä. Eli kannattaa niin kuin katsoa sitten, että mikä on tämä, onko kunnassa hulevesisuunnitelma, ja ollaanko sitä toteutettu. Ne on niin kuin älyttömän tärkeitä. Tarkoittaa, no mä en ala selittää tässä, mitä tarkoittaa hulevesisuunnitelma. Ja sitten tietenkin kaavoitus lähellä virtavesi koko valuma-alueella, mihin pannaan teollisuusalueet ja mihin te otetaan soroottu ja muut ongelmalliset toiminnat. Nythän käy niin, kun me ollaan tämän Kimmo Jääskeläisen kanssa oltu näissä ympäristölautakunnassa yhdessäkin ja vuosikymmenet, niin siinä on se ongelma, että aina naapurikunta panee omalle raja-alueelleen kaikki haitalliset toiminnat. Eli se näkyy myös Vantaan ja Espoon rajalla. Niin, että vaikka Vantaa suojelisi niin kuin omalla alueella mahdollisimman paljon, niin sen jälkeen niin tapahtuu niin, että Espoo tai
vielä pahemmin, niin Tuusula tunkee kaikki haitalliset toimet sen rajalle, jotka usein on näiden purojen ja jokien niin kuin latvavesiä. Eli siinä tarvitaan myös tämmöistä ylikunnallista toimintaa. Hyvä esimerkki siitä, että ei voi suojella virtavesiä eikä oikeastaan mitään vaan yhdessä kunnassa. Mutta tämä on niin kuin Virpi pani, että paha Espoo. Se on tässä tapauksessa ollut tietyllä tapaa paha, mutta se on, kaikki kunnat toimii näin. Että kaavoittajilla on niin kuin halu tunkia reuna-alueelle huolimatta niiden luonnonarvoista ja muusta. Ne on pois silmistä ja pois mielestä. Että tämä ei ole pelkästään niin kuin Espoon eikä Tuusulan ongelma. Ja mä kans kehotan tuohon poliittiseen toimintaan sillä tavalla, että menee ehdokkaaksi, jos voi, mutta sitten on tämmöinen niin kuin jatkuva yhteydenpito eri ryhmien kanssa. On semmoinen niin kuin muutakin kuin vaaleissa kysyä, että rakastatko vai vihaatko meitä, mutta semmoinen yhteydenpito, niin kuin, että hei, saadaanko me tulla teille juttelemaan, mistä me katsottaisiin eri ryhmien kanssa, niin se kyllä sitten niin kuin hyötyy, siitä hyötyy jossain vaiheessa, kun ne katsoo, että eihän ne ole mitään, ne on ihan järkeviä ihmisiä. Niin, mutta mennään eteenpäin. Hei, tässä kun hengähdätään Ismo, niin täällä Yrjö Alapaavola ilmeisesti, hänellä on joku kommentti tai huomio. No, anteeksi, mä en tässä välttämättä. Ei hetää, mä juuri olen sitä varten täällä. Haluatko Yrjö ottaa? Joo. Kiitos Ismo, tämä on erittäin hyvää kaikki, mitä puhut. Mä tuosta jokitalkkareiden kohdalla otin tämän puheenvuoropyynnön, eli se on erittäin vahinko, että Vantaalla ei ollut. Vantaanjoen ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistyksellähän on jokitalkkarit ja kesäisin tätä apua, niin nämä Vantaan talkkarit on ollut erittäin suuri hyvä ja lisä siinä. Mutta sitten vielä näistä jokitalkkareista. Nehän on yhteistyössä kuntien kanssa virkistyskäytössä tärkeä, koska jokitalkkarit raivaa niitä Vantaanjokeen kaatuneita puita ja muita esteitä pois, että melonta sujuu. Ja sitten esimerkiksi koulujen kanssa nämä onkipäivät, mitä vesiensuojeluyhdistys on järjestänyt. Eli niillä Vantaanjoen ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistyksen sivuilla kannattaa käydä muutenkin. Ja sitten vesiensuojeluyhdistyshän seuraa pohjavesien tilaa ja myöskin näitä hulevesiä. Esimerkiksi Hyvinkäällä meillä on muutama tämmöinen paikka, jossa säännöllisesti käyvät ottamassa näytteitä näistä hulevesistä. Jo tämmöinen kommentti vaan tähän väliin. Kiitos. Kiitos Yrjö. Tuohon pieni välikommentti, että melkein mitä enemmän jokea voisi kaataa puita, sitä parempi. vähän liioittelen, mutta siis nämä niin kuin virtavesissä olevat puut niitä, ja ojissa, niitä nykyään tahallaan lisätään, koska ne on niin hyviä vesien puhdistajia. Ne on vähän niin kuin keinomajavia, mihin mä myöhemmin palaan. Eli semmoinen, että siinä on tietysti, mä ymmärrän, että siinä on vähän niin kuin ristiriitaa melojien ja veden puhtauden ja muun vesieliöstön välillä, mutta esimerkiksi Vantaalla niin on aina hirveä riita, mutta siellä on aika monet sitten niin kuin narisi, että miksi ei kaupunki ole poistanut, kun lahopuu on kaatunut Vantaaseen. Mä sanon, että kaadetaan sinne lisää tai antaa kaatua vaan, se on hyvä. Se on veden puhtaudelle hyvä, se on vesieliöstölle hyvä. Eli siinä on niin kuin ihmisillä on myös se käsitys, vähän kuin muussakin metsäluonnossa, että siisti luonto on hyvä luonto, mutta luontohan ei toimi niin. Mutta ymmärrän kyllä toki, että jos on siltä vaan niin kuin tuossa Vantaan jokitalkkarit, nehän poistaa semmoisia rytöjä, mistä ei sitten enää pääse taimenet läpi. Ja jos ne on esimerkiksi siltarumpujen edessä, että ne pääse niihin siltarumpujen tai alitien. Mutta tämä nyt oli detaali. Joo, ja just noin ne isot esteet pois. Siellä pitää ollakin reunoilla kaikkea kaatuneita. Ja nämä lohikalat saa sitten niistä napsittua näitä ötököitä, jotka roikkuu siellä päällä. Kyllä, juuri näin, me ollaan varmaan tässä samaa mieltä. Mutta sitten mennään eteenpäin niin ja voidaan keskustella sitten, ja jos siellä tulee käsiä pystyyn, niin joku huomaa, minä en välttämättä huomaa. Niin tämä Esa ja monet muutkin on mainostanut näitä, että no ensinnäkin nämä ELY-keskukset, niin tämä
tämä näin, niin ne on ne keskeinen yhteistyötaho, johon pitäisi ottaa. Ja tietenkin siis kunnan ympäristötoimi on se sitten teknisen toimen alaisuudessa tai omana ympäristötoimenaan. Et voi sanoa esimerkki, joka ei liity näihin vesiasioihin, niin huusin hulluna ja lähetin vähän varmaan 20 kirjettä Nurmeksen kunnanjohtajalle, ympäristötarkastajalle, tekniselle johtajalle ja vaikka mistä, kun Nurmeksessa vahvistettiin uusi metsähoitosuunnitelma tuossa syksyllä. Mä sanoin, että mikä helvetin junttila tämä on, tämä niin Nurmes, kun täällä ei olisi yhtään kunnanmailla vaan luonnonsuojelualue, ei ainoatakaan. No viime hetkessä ne lisäsi sinne 5 aluetta. Siis sinänsä ihan paskoja alueita, mutta niin parempi sekin kuin ei mitään. Mutta tämä tästä esimerkkinä, että se tavallaan se painostus sinne tai yhteydet sinne kunnan suuntaan, niin kyllä ne voi toimia. Mutta nämä ENY-keskukset, kunnat ja sitten on nämä alueelliset vesiensuojeluyhdistykset, niin kuin tässäkin tulee esiin, niillä on kalatalkkareita ja ne on niin kuin aika laajia toimijoita. Nyt Markku tuossa vastasi, että järvien hoito- ja suojeluyhdistykset myös. Mulla on myös täällä alhaalla lukee sitten noista. Hän on, tämä on ihan totta tuo Markun kommentti. Tarkastajat ja muut viranomaiset kuntien ympäristökeskuksissa, mutta sitten on nämä uudet kalatalousalueet. Oikeastaan mä Esa Lehtisestä pyytäisin tässä taas kommenttia siitä, että nehän perustettiin joku vuosi sitten, ne on aika uusia. Minäkin olin mukana Vantaanjoen perustavassa kokouksessa, ja kokouksessa suojelijoilla, niin mulla oli tämmöinen, niin kuin mä olin siellä, oliko mä liiton edustajana, luonnonsuojeluliiton vai piirin edustajana, en muista. On puheoikeus, mutta ei äänioikeutta, ja se perustuu tähän maanomistukseen. Ja ne tekee tuolla näitä hoito- ja käyttösuunnitelmia, niillä on resursseja ja rahaa saatavissa kunnilta ja yksityisistä, mutta nyt puheenvuoro Esa Lehtiselle tai Markku Marttiselle. Sano vähän, mitä se tarkoittaa. Joo, jos Esa aloittaa tällä, niin se on se, että nyt on tämmöinen uusi tavallaan vanha, aikaisemmin oli tämmöiset kalastusalueet ja nyt kun kalastuslaki muuttui 2019 alussa, niin perustettiin nämä kalatalousalueet ja ne peittää koko Suomen ja niiden tärkein tehtävä on laatia tämmöinen alueellinen tai heidän vesiensä käyttö- ja hoitosuunnitelma. Ja siellä on hyvin painokkaasti myös nämä otettava huomioon virtavedet eli niiden nämä tämmöiset vaelluskalakannat, niistä on oltava oma kappaleensa ja niitä on käsiteltävä siellä kokouksissa. Näissä yleiskokouksissa ei niinkään käsitellä, mutta jos on Suomessa on monia kalatalousalueita, mihin varmaan meidän jäsenistön on päässyt ihan hallituksiin mukaan, niin siellä hallituksissa näitä ainakin käsitellään nyt useita kokouksia pidetty siellä, missä minäkin olen mukana. Ja siellä käydään ihan hyvää keskustelua, että pitää vaan saada sitten, jos ei pääse näihin hallituksiin, niin sitten siellä yleiskokouksissa, jos on edustajana, niin kun ollaan hyväksymässä sitä käyttö- ja hoitosuunnitelmaa ensi syksynä, niin siellä sitten käyttää puheenvuoroja ja yrittää saada sinne mukaan näitä vaikka virtavesiä koskevia asioita. Että tämmöistä tuli mieleen. Kiitos. Onko sulla Markku jotain lisää tähän? Toi oli aika hyvä puristus Esalta. Ei mulla ole paljon tuohon muuta lisättävää, kun koko kalastuslaki uusittiin nimenomaan sitä silmällä pitää, että vaelluskalat on ihan keskeinen osa sitä uutta lakia. Ja nämä vanhat käyttö- ja hoitosuunnitelmat oli aivan surkeita, niin nyt nimenomaan tämä koko vaelluskalakokonaisuus on pakko ottaa niissä käyttö- ja hoitosuunnitelmissa huomioon. Ja siihen sitten mulla on suuret odotukset, sinne tulee nyt nimenomaan näitä kunnostuksia ja kalastuksen säätelyä, jolla elvytetään näitä kantoja. Se on hirveän tärkeä suunnitelma. Ikään kuin nämä pelaa niin kuin kimppaa nämä vesihoitosuunnitelmat, mitä myöskin nyt laaditaan, joissa sitten on myöskin nämä parot yhtenä ongelmana, mitä todetaan, että pitäisi saada kalateitä. Mutta nämä kalatalousalueet, niissä on mahdollisuus olla luonnonsuojeluyhdistyksellä kokouksissa, ei joku äänioikeus kyllä. Mutta tämä on tosi tärkeä, että nämä kalatalousalueiden käyttöhoitosuunnitelmat ilman muuta. Siellä nyt yritetään tätä virtavesikunnostusta edistää. Siellä on koko päähuomio on siirtynyt siis istutuksista kunnostuksiin. Tämä haluan korostaa. Ainakin pitäisi olla. Mulla ei ole muuta.
Joo, kiitos. Joo, Yrjöllä olisi kysymys vielä. No niin, Yrjö, kysymys. Joo, siis Esalle ja Markulle. Kun nämä kalatalousalueet, niin niissä on sellaisia puutteita, kun ajattelee Vantaan jokea, niin että se ei ole kokonainen alue, vaan esimerkiksi Loppi ja Keihäsjoen puoli puuttuu tästä. Onko nyt ratkaisua tulossa, että Vantaan yövesistökin olisi kokonaisuutena, vai miten huomioidaan tämä osa, joka puuttuu Vantaanjoesta? Saatko Esa vastata tuohon? Kummallista, ettei kuulu mukaan. Mä en tiedä. Joo, silloin kun nämä rajat vedettiin silloin pari vuotta sitten, niin tavallaan kalaviranomainen päätti nämä rajat sitten esitysten mukaisesti. Ja ne ei välttämättä noudata ihan täysin näitä vesistöalueen rajoja, mutta siinä kuitenkin niin kuin tavallaan velvoitetaan, että nämä raja-alueet ottavat huomioon myöskin toistensa käyttö- ja hoitosuunnitelmat ja toiminnan, että ei sitä ihan sillä tavalla vedetä niin, ettei ne ihan itsenäisesti toimisi siellä. Että, ja sitten myöhemmin näitä rajoja tarkistaa, että tämä ei ole nyt mikään lopullinen, että jos sieltä on joku latvavesistö jäänyt pois, niin niitä voidaan sitten muuttaa näitä rajoja myöhemmin. Kiitos Esa, se tuli varmaan selväksi. Niin, saa keskeyttää jatkossakin, tai on toivottavaa, että keskeyttää. Mutta siis tämähän on hyvä esimerkki, nämä vesiensuojeluyhdistykset ja kaikki nämä kunnat ja muut, että kun jos on luonnonsuojeluyhdistys, mä ymmärrän, että se tekee hyvää ja muuta, mutta on paljon parempia, jos se asia niin kuin siirtyy tämmöisille, että meissä on täyspäiväisiä ihmisiä tai rahaa ja resursseja ja luonnonsuojelupuoli vaan edistää. Se, mitä mä oon kuullut näistä kalatalousalueiden vesiensuojelusuunnitelmista, niin joskus ne on, mä kuulin semmoisesta, en mainitse paikkaa, missä olisi kopsattu sisämaan tuommoiseen luonnokseen, mikä on vesiensuojelusuunnitelma, yksi rannikon kalatalo, tai tämmöinen hoito- ja käyttösuunnitelma, vaihdettu vain nimiä. Ja mulle tämä henkilö, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta nauroi, että ei tämä oikein nyt sovellu niin kuin tänne sisämaahan. Eli niitä voi kuitenkin niin kuin valvoa, että onko niissä niin kuin mitään järkeä ja onko niillä otettu niin kuin ne asiat huomioon, mitä juuri sillä alueella on. Mutta mennään näihin muihin virtavesiaktiiveihin. Miksi toimia yksin ja muuta kuin olemassa Virho? Esa Lehtinen on mukana myös siellä, virtavesien hoitoyhdistys. Sitten on tämmöisiä vesistökohtaisia liikkeitä, niin kuin Markkukin aikaisemmin sanoi, näitä järvien suojeluyhdistyksiä ja muuta. Vaikka vain Pro-Höytiäinen, minkä tiedän täällä alueella. Ja WWF:ssä Manu Vihtonen, jota arvostan suuresti. Ja sitten on erilaisia niin kuin näitä nettiyhteisöjä, missä näistä asioista keskustellaan, niitä on vaikka kuinka paljon. Ja Syke ja Lukekin tekee asian suhteen tutkimusta. Että kannattaa niin kuin liittyä niihin, ketkä on ainakin lähtökohtaisesti samaa mieltä, eikä tapella pelkästään yksin niitä vastaan, jotka eivät ole. Mutta mennään eteenpäin. No sitten on tämä valuma-alue, mikä pitäisi muistaa. Mä enää, että tämä on niin iso könttä, että mä en nyt aio tähän uppoutua. Eli pitää muistaa, että tämä ojitukset ja metsähoito, niin ne on pahoja virtavesien pilaajia edelleen. Eli kannattaisi myös tässä virtavesivuoren yhteydessä ja sen jälkeenkin niin luoda nämä yhteydet niin kuin metsäkeskuksiin, metsäautoyhdistyksiin. Ja nimenomaan tämä, niin tässä Seppo sanoi, että nämä perhokalastusseurat on hyvä. Niin näihin metsäautoyhdistyksiin, niin vaatimus vähintäänkin turvemaiden ojittamattomuudesta, minun mielestäni kaikista ojituksista luopumisesta olisi perusteltu. Ja jatkuva peitteistä metsänkasvatuksessa siellä, missä se on niin kuin mahdollista lähes kaikkialla, niin ne olisi ihan niin kuin asiallisia vaatimuksia virtavesien suojelussa, ja niihin on paljon tutkimustietoa. Soiden ennallistaminen, ojien tukkimistalkoot ja viranomaistoiminta valtionmailla, metsähallituksen luontopalvelut, sieltäkin saa apua niin kuin mun kokemuksen mukaan ainakin paikoin, niin varsinkin luontopalveluista. Se, mikä Vantaalla taas, Jääskeläisen Kimmo voi ehkä tähän kommentoida, kun hän on tämmöinen kaavoitusspesialisti, luontospesialistina olemisen lisäksi, niin me ollaan tapeltu Vantaalla ihan hulluna ne virtavesien rantojen hakkaamattomuudesta ja varjostavan reunapuuston säästämisestä, siis tarkoitan laajasti. Niin mikä sekin on ollut pirun vaikeaa, kun ihmiset just sanoo, että
kun puu kaatui sinne, niin se pitää hakea pois. Ja se, että ne ymmärrettäisiin, että nämä virtavarit vaatii viileää vettä ja sieltä reunapuustosta tippuvaa ravintoa. Ja jos ei näitä rantoja säästetä hakkuita, niin siinä käy ohraisesti. Vantaa on tämmöinen kuin metsänhoidon ohjausryhmä. Me ei mennä tässä yhteydessä metsänhoitoon, mutta siellä on Jääskeläisen Kimmo, Jyri Mikkola, Keijo Savola ja minä ollut, missä me ollaan aika ajoin tai mekin joka kokouksessa puhuttu juuri tästä näiden rantojenkin säästämisestä. Mutta Kimmo, onko sulla tähän kommenttia, jos olet kuulolla vai onko Kimmo kuulolla? Ei taida olla tai ei. On. Täällä ollaan kuulolla. Mä meinasin puheenvuoron pyynnön virallisesti pyyntää. Joo, no puheenvuoro palvelijasi kuuntelee. Joo, et, siis muista se ei ole enää niin iso ongelma kuin se jossakin vaiheessa oli. Kyllä ne nyt on lähtökohtaisesti nämä pienvesien ja miksei isompienkin. Ei niitä rantoja höysätä ja se oli vielä enemmän, se oli omakotitaloyhdistykset ja muut amatöörit, jotka siellä niitä vaati silloin näitä purojen ja perkauksia ja muita, puut pois sieltä ja valoa kansalle. Et se ei, itse toi metsäpuoli ei ole ollut mitenkään haitallinen tässä erityisesti muuta kuin se, mitä se nyt on muuten vaan haitallinen. Mutta niin, et meillä on ihan hyvä toi tilanne ehkä. Mä oon samaa mieltä tässä, että se on semmoinen asia, mikä nyt on mennyt pitkän puhumisen jälkeen läpi, eli myöskään tämmöisiä lupia tämmöisiin rantojen hakkaamiseen ei ehkä anneta Vantaalla samalla lailla kuin ennen, silloin kun se on luvanvaraista, ja yleensä se kaava-alueella on. Ja yksityismaillahan taas niin kuin ei ole toimivaltuuksia samalla tavalla näillä pitkällä kunnalla, että se on se ongelma, kun meillä on suuria tiloja jossakin Vantaanjoen varressa muutakin, ne on yksityispuolella, niin siellä on aina sitten isommat tahot, jotka siellä pitää toimia, mutta kaupungin omistamilla alueilla ei ole niin suuri. Tuossa on Yrjellä taas puheenvuoropyyntö, mutta mä sanoisin vielä, että nämä majavien suosiminen, siis nyt on sellainen tilanne, että Ruotsissa, josta oli melkein myös hävitetty majavat sukupuuttoon, siellä on nykyään samani arvion mukaan 150 000 majavaa. Norjassa, missä ne hävitettiin kokonaan sukupuuttoon Suomen lailla, niin siellä on 80-100 000 majavaa, nimenomaan Euroopan majavaa. Ja Suomessa on niin kuin muutama paikka, missä on Euroopan majavia ja sitten jonkun verran Kanadan majavia, ja niistäkin tapetaan Kanadan majavista mahdollisimman suuri osa, ja Euroopan majavistakin niiden myönnetään tappolupia, mikä on pöyristyttävää. Et miten niitä saadaan leviämään Suomeen, jos niitä myönnetään niin kuin tappolupia, kun ne on joku helvetin haavan nikertänyt, niin ärsyttää. Niin tilanne Ruotsi ja Norjaan on ihan erilainen, koska tämä jättöpuut ja vedenvirtauksen itse asiassa hidastaminen on tärkeää niin virtavesille. Yrjellä oli joku kommentti. Joo, puheenjohtaja. Tuossa tuli tietysti jo nämä vesiensuojeluyhdistykset, niin kuin Hirvijärvi, joka laskee Kytäjoen kautta Vantaaseen, on saanut paljon hyvää aikaa. Mutta nämä metsänhoito ja ojitus. Vantaanjoen ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistyksellä alkoi uusi hanke. Ja juuri siellä Hirvijärven alueella, siis Hyvinkään Lopen rajoilla, että on sekä koskemattomia metsäalueita että ojitettuja näitä, joissa seurataan sitten tätä päästöjä vesistöön. Ja siellä tulee vielä olemaan kaksi, siis Keravanjärvellä, Hyvinkään Mäntsälän alueella ja Sääksijärven ympäristössä Hyvinkään ja Nurmijärven seudulla. Näiltä mä odotan erittäin paljon ja mielenkiinnolla näitä tuloksia. Joo, kiitos. Jos joku haluaa noista asioista tietoa, niin minä todellakaan en ole tutkinut, mutta olen tehnyt sitä monta juttua, niin mulla on ne tutkimukset ja tutkijoiden nimet, jotka tietää kaiken, etenkin ojitusten vesistövaikutuksista, niin multa voi niitä saada tarvittaessa, mutta mennään eteenpäin. Kiitos ja työjärjestyspuheenvuoro, että laitatko Yrjö sen käden alas ja tosiaan pyydetään puheenvuorot sieltä chatin kautta tai sitten suoraan huutamalla
Ja täällä muuten Arja Pihlaja kommentoi terveisiä vähän muualtakin päin Suomea, nimittäin Kokemäenjoen vesiensuojeluyhdistys myös on toteuttanut paljon erilaisia hyviä hankkeita, joista Arja tuossa kertoo. Joo, no mulla ei näitä enää itse asiassa hirveän paljon olekaan, että ehkä nämä on järkevää, jos ei ole pissat housut tai pissaa pulloon tässä välissä, niin ainakin miehet, niin mennään tämä loppuun ja pidetään sitten tauko. Niin tämä patojen purkaminen, luonnonsuojelulla näytti olevan tuossa 67 patoa on 1%, niin no siis näistä sähkö, nykyisen vesivoimaloiden sähkötuotosta, niin mä oon tämmöinen, että mä käyttäisin tämmöistä aika ronskia sanontaa, että 100 patoa nurin ja ehkä 150 patoa, koska 150 patoa on alle 5 megawatin suuruisia ihan niin kuin suhteessa aiheutettuihin haittoihin, niin onnettomia. Ja nimenomaan se, että ne menis nurin voimayhtiöiden piikkiin. Nythän tässä niin kuin monesti voimayhtiöt sitä alkaa vinkumaan rahaa, että se pitää niin kuin maksaa heille. Usein ne kaatuisi jo siihen, että nämä kalatalousvelvoitteet uusitaan, ja niillä ei ole varaa näihin tippavoimaloihin rakentaa kalateitä, niin ne menisi nurin. Hiitlanjokikin, niin ei se mene nurin sen takia välttämättä, että Jasper Pääkkönen tarjosi siihen rahaa, mutta se meni niin kuin nurin nopeammin, koska ei sillä Pirttiniemen suvulla siihen olisi ollut rahaa uudistaa sitä surkeita voimalaa joka tapauksessa. Eli sekin on tärkeää just, että nämä velvoitteiden uusimiset ja viranomaiset toimii, koska se edistää niin kuin täällä taustalla niitä oikeastaan kaikista tehokkaammin. Se, että luonnonsuojelijat hakkaa päätänsä patoon niin yksinään, niin on aika toivotonta. Ja sitten nimenomaan sanoisin noista, että yleisiä tavoitteita on nämä ohitusuomat, että ei teknisiä kalateita eikä kompensaatiovoimaloita. Pohjois-Karjalassakin on hyviä esimerkkejä, siis aivan järjettömän kalliista teknisistä kalateista, jotka ei kaiken lisäksi toimi. Manu Vihtoselta saa lisätietoa tuosta Lieksasta, ihan järkyttävä laite, joka oli ehkä 10 kertaa kalliimpi kuin olisi ollut ohitusuoma, ja se ei kaiken lisäksi toiminut. Siis nämä kompensaatiovoimalat mallia Pielisen lohi, että päästämme Pielisen lohen lyhyelle kutemisalueelle, jos saamme rakentaa siihen toisen voimalan. Siihen, niin mä kyllä varosin näitä ihan loppuun saakka. Joku saattaa olla eri mieltä, mutta musta tämä on loputon tie. Mutta sitten niin, tämä riittävä ekologinen virtamaisto on puhetta, velvoitteet, blä blä blä. Siellä on noin, onko tämä on puhunut. Ja sitten tämä, että olisi just todella nämä kunnostusohjelmat ja aikataulut, että miten edetään. Että se jää semmoiseksi, mä erittäin pelkään semmoista yleistä puhetta. Joo, on kivaa, että kaikilla on kivaa. Mutta näitä selvityksiä, ohjelmia, aikatauluja ei luoda. Ja siitä on ollut puhetta, mutta tuon varmaan ymmärtää tuon viestin, että niitä pitää vaatia. Tutkimus ja seuranta on tärkeää, niin kuin on puhetta, että Vantaalla ja Espoo on sama tutkija, joka on tutkinut ja selvittänyt nämä joet. Niin mennään eteenpäin. No ihan lyhyesti kokemuksia Vantaalta, niin mainitsinkin tuonne, että se on just näistä kolmesta tukipilarista on luonto. Metsäohjelmaryhmä mainitsin, joki- ja pulotarkkailijat mainitsin, virtavesiselvityksen mainitsin. Ja sitten Finavia on maininnut, ja tikkurilaisista patujen purkamista. Tikkurilan kosken padon purkaminen aikoinaan hävittiin muistaakseni kaupunginhallituksessa, Kimmo korjaa, jos muistan väärin, niin 87, ääni 87, siis vuosikymmeniä sitten. Eli hyvin niukasti, kunnes se sitten nyt purettiin toissa kesänä. Ja juuri kukaan ei enää vastustanut sen purkamista. Siihen tehtiin aikoinaan se tekninen kalatie, joka siis toimi sillä tavalla kuin toimi, mutta ei mitenkään verrattuna tähän nykyiseen laitokseen. Nyt meillä on vielä Kirkonkylän koski, joka on siinä vanhan pitäjän kirkon kupeessa, ja sitten Vantaan koski, jossa on tämmöisiä kalan nousua estäviä rakennelmia ja muuta, niin siellä on vähän sama ongelma, varsinkin tuolla Vantaan koskee, mutta Kirkonkylän koskee tämä museovirasto, jonka mä oon joskus sanonut niille aika ilkeästi asioista. Mä sanoin, että säästäkää yksi betonipato Suomessa ja käykää vuorotellen sitä nuolemassa, niin eikö se riitä, mutta ei ne tykännyt. Mutta ehkä siinä voisi olla joku tämmöinen kehittävämpikin niin kuin kannanotto siihen, että niin kuin Tikkurilassa tehtiin, että molemmille puolille koskee säästettiin niin kuin muistomerkkinä pienet palat tätä vanhaa patoa, mutta se ei millään tavalla haittaa tätä koskia, eikä se luonnollista virtaamaa. Eli joskus tuntuu aika hullulta, että tällä
ehkä 100 vuotta tai 80 vuotta vanhalla betonipadolla, sillä on niin kuin isompi merkitys kuin sillä 10 000 vuotta vironneella virtavedellä. Täällä oli äsken muuten joku nosti kättänsä täällä. Mä en ehtinyt nähdä, kuka se on. Näit sä, Virpi? Oliko jollakin kommentti? Ai niin, siis oli maatalouden vesiensuojelu, jollakin oli siitä kommentti. Nyt joku puhukoon, palvelija se kuuntelee, mä en tiedä. Okay, no. Tuota, meillä kaipuu nyt vähän tämä. Miten se nyt laittaisi? Kaksi konetta. Vai toinen kiinni? Oota vähän, minä menen toiselle koneelle. Joo, eli tämmöinen, kun tämä maataloudessa, niin tämä lietelanta, niin sehän on ollut semmoinen pirullinen keksintö. Ja se on tietenkin maanviljelijöiden, se on ilmeisesti ihan pakotettu ja ollut tuota käyttämään sitä menetelmää. Nyt kun se levitetään keväällä sitten pelloille, niin se pitää kyllä, niin kuin, että maanviljelijä noudattaa lakia, että hän seuraavana päivänä käy peittämässä sen. Mutta sitten ihan selvästi täällä Tengilönjoen vesistössä on semmoinen koskipaikka, jossa just siltä puolelta, missä on näitä peltoja, jotka ulottuu ihan rantaan saakka, siinä ei välttämättä ole mitään suojapuustoa ollenkaan, niin joki on liettynyt siltä kohtaa, että se on paljon huonommassa kunnossa kuin vastapäisellä kohdalla, ja se on ihan paikallisestikin nähtävissä. Ja nyt tässä on tarkastajatkin käynyt sitten elintoimista katsomassa, ja heidän mielestään niin se riittää, että niitä metriä noudatetaan, että on se suoja-alue sitten rantaa nähden, vaikka siinä ei ole sitten mitään niin kuin puustoa, ei mitään sellaista juuristoa eikä vastaavaa, joka estäisi sitten tämän lietteen leviämisen. Ja sitten tulva-aikana, niin en tiedä, miten silloin nämä metrit sitten pitää paikkaansa. Kuuluuko tämä muuten? Kuuluu. No hyvä, joo. Niin tämä, että miten silloin se lakia noudatetaan, mutta silti tilanne näyttää huonolta sen joen kannalta. Niin. Joo. Onko tähän vaikka Marttisen Markilla onko enää kuvioissa? Siis nythän Vantaanjoen vesistöalueelta voi sanoa sen, että täällähän on nämä isot kipsikokeilut ja monet muut kokeilut, mutta on nämä maatalouden vesiensuojelu, tämmöinen ikuisuus. Koska mä tein ekan juttu siitä, varmaan kohta 50 vuotta sitten. Joo. Että se on semmoinen niin kuin pyhä lehmä, mihin ei oikein päästä puuttumaan. Ja, nythän nämä EU-tuet on uudistettavana, eli tämä EU-maatalousuudistus, mikä on niin lähtökohtaisesti oli tämmöinen niin kuin, ympäristöpremisseistä lähti, mutta sitä on jonkun verran siinä prostituoitu jo matkan varrella, ja nythän Suomi aikoo sen saamani tiedon mukaan, niin aikoo aika tavalla niin kuin vastustaa kaikkea muuta kuin automaattisia tukia. Mä en tiedä, onko tähän sitten vaikka Tapanilla tai Markulla jotain kommentoitavaa. Joo, Tapani sieltä. Joo, kiitos tuon valvonta-asian. Se on kyllä hyvä, että olet sen valvojille esittänyt, mutta sillä on tosiaan hyvin vaikea tehdä mitään, että jos valvojat on sitä mieltä, että ei mitään niin kuin tarvitse tehdä. Että voihan se sitä uusia niin, että kumminkin, että selvästi toimet on riittämättömiä, kun pilaantumista tapahtuu. Että, mutta tosiaan niin se on kumminkin elyn kädessä sillä tavalla, että voihan sitä pyytää sitten pakkokeinohakemuksella yhdistys totta kai sitten vireillepanon mukaisen päätöksen ja valittaa siitä sitten Vaasaan, mutta että sen epävarmaa, miten siinä sitten käy, harmillinen juttu. Mutta tosiaan niin kuin Ismo sanoi, niin siitä maatalouden ympäristötuista ja muista, niin siitä ei tosiaan tule yhtään mitään parannusta tulevalla kaudella, että siinä tosiaan niin komission esitys oli tosi löysä, ja siinä kävi niin, että jäsenmaat ja parlamentti teki siitä vähästäkin silppua, että parlamentissakin siinä kävi niin, että isot ryhmät, eli konservatiivit ja demarit, niin ne teki sen, minkä ne on tehnyt monta kertaa, eli se ne teki diilin, tämmöisen blokkidiilin, ja se tehtiin tosiaan konservatiivien isojen viljelijöiden ja sitten tällaisten Etelä- ja Itä-Euroopan maatyöläisten kesken niin, että mitään ei muuteta, oli pääsääntö. Ja silloin, kun nämä kaksi isoryhmää siellä jotain päättää, niin muut ei voi sille yhtään mitään sen jälkeen. Ja tosiaan niin Suomessa homma menee täysin kolmannemman dominoimana tällä hetkellä, että ympäristöministeriön kanssa yritetään asioilla niin kuin
niin kuin parannuksia tehdä, mutta että tosiaan niin kauan kun se on tavallaan vapaa vyöhykessä, 3M siellä, joka saa olla siellä omassa norsunluutornissaan, hoitaa näitä asioita niin, että niillä on vähän niin kuin veto-oikeus näihin ympäristöasioihin tuolla hallituksessa, etteivät lähtisi sieltä pois, niin asialle on vaikea parannusta saada. Mutta täytyy panostaa, yritetään vielä kesäkuussa, totta kai se tulee lausunnolle, ja tänään äsken vielä kommentoin äsken uusia versioita sinne työryhmään. Meillä on Natura Miljö siellä työryhmässä, tosiaan mitkä näitä täsmätoimenpiteitä räätälöi. Siinä meillä on se hyvä kestävän maatalouden tiekartta, mikä julkaistiin Nommin ja BirdLifen kanssa pari vuotta sitten niin käsikirjan, että siinä on itse asiassa kaikki toimenpiteet, mitä pitäisi tehdä. Mutta että siitä väännetään ja kesällä sitten lausutaan. Ja totta kai siinä tehdään sitten tiedotusta vielä kesällä myös. Kiitos. Kiitos. Ja sitten tuo Markku Marttinen, seuraava puheenvuoro. Musta tuntuu, että valuma-alueen maankäyttö on vaikein asia, mitä paikallistasolla voi yrittää vaikuttaa. Mä oon nykyään tämmöisen järvihoitoyhdistyksen puheenjohtaja, erittäin Savisamean joen vesistön varrella. Ja miten täältä käsi voi vaikuttaa rantametsien hakkuisiin tai peltojen lannoittamisiin? Mun käsittääkseni ei mitenkään, mutta sen sijaan voi vaikuttaa aktiivisesti nimenomaan näihin kunnostusasioihin kyllä. Että tämä kyllä on niin isommassa kädessä valuma-alueen maankäytön niin kuin hillitseminen niin, että ne pilaa vesistöä. Eli valtionhallinnolla ja Luonnonsuojeluliiton keskushallinnolla tähän vaikuttaminen, lobbaaminen lainsäädännön kautta. Tämä on vain omakohtainen kokemus. En tiedä, onko mä liian skeptinen tässä. Tuskin. Tuossa oli kommenttia nyt. Niin, olisi jollakin kommenttia vielä. No, Esa täällä. Joo. Jotain sanoisin, että vaikka se nyt lainsäädännön, niin se näyttäisi siltä, että se on tulossa uudistuksia mahdollisesti, jos on tulossa, niin noin paikallisesti niin lähtisin ajattelemaan sitä ehkä siltä kannalta, että nämä lainmukaisuudet on niin kuin aika tavalla päätetty sillä tavalla vapaaehtoisuuteen nojautuen, että paikallinen viljelijä voi perustaa sen suojavyöhykkeen näiden perustukisääntöjen mukaisesti, että se voi olla 5 metriä, mutta jos tämä viljelijä tekee tämmöisen erityisen ympäristötukisopimuksen, niin silloin siinä on tämä suojavyöhykkeen leveys on ihan toista, eli se on keskimäärin 15 metriä ja sinne ei saa levittää lietelantaa eikä muitakaan lantaa. Että se on yksi semmoinen mahdollisuus, että jos saa niin kuin neuvoteltua tämmöisiä viljelijöiden kanssa, että ne siirtyisi tähän erityisympäristötuun piiriin, tai sitten jos siinä on semmoisessa tapaus, että sillä on joku kunnan myöntämä ympäristölupa lietelannan levittämiseen liian lähelle vesistöön, niin siitä voi vaikka tehdä joku vireille panon sitten kuntaan, että se ympäristölupa muutettaisiin toisenlaiseksi. Nämä tuli mieleen vaan. Ei muuta. No puhutaanko tämä Virpi, tämä erityisympäristötuki loppuun vai mitä nyt tehdään? Otetaan erityisympäristötuki ja sitten otetaan Sepon puheenvuoro. Ja sitten mä ehdotan, että Sepon puheenvuoron jälkeen mennään pienelle tekniselle tauolle ja sitten jatketaan keskustelua. Okei. Sopiko? Joo, sopii mulle. Mulle sopii kaikki. Onko Seppo sitten seuraavana? No joo, jos tästä erityisympäristötuesta ei ole mitään, niin sitten se on Seppo. Ole hyvä, no niin, Seppo täällä. Kuuluuko? Kuulu. No niin, moro. Niin tuosta EU-hommista, niin EU:llahan nyt on tämmöinen niin kuin vihreän elvytyksen hanke, ja jakaa rahaa tämmöiseen Green New Deal-systeemi puitteissa, tai tämmöisen vihreän elvytyksen puitteissa, ja siinä ollaan näillä näkymin rahaa jakamassa muun muassa puun polttamiseen lisäämiseen, siis biovoimaan ja uuteen vesivoimaan. Jopa uusiin pienvoimaloihin saa tukea EU:sta. Ja EU:n omat selvitykset niin kuin on sanonut, että nämä pienvesivoima on erityisen haitallista, että sille ei pitäisi antaa tukea. Mutta siitä huolimatta tämä on niin kuin nyt niin kuin listalla siellä EU:ssa, että tähän tuo WWF EU on niin kuin kampanjoinut kovasti tätä vastaan. Ja lukuiset muut ympäristöjärjestöt, siellä on varmaan toista sataa ympäristöjärjestöä, jotka tähän on ottanut kantaa. Mä jaan tuohon sen linkin sinne
tuohon chattipalstalle, mutta tällaista EU:ssa tapahtuu, että siihen pitäisi varmaan meidänkin ottaa jotain kantaa, koska aivan järjetöntä, että uutta vesivoimaa tuetaan niin kuin vihreänä. Ei muuta. Moro. Joo, jos Tapani tähän, niin toi on ihan asia. Tosiaan itsekin lausuttiin siihen niin sanottuun taksonomia-asetukseen, eli se koskee sitä, että millä ympäristökriteerillä voisi saada halvempaa lainaa esimerkiksi Euroopan investointipankilta ja muilta. Ja siinä tosiaan lausuttiin jyrkästi, että tämmöiselle mainitsemille se hankkeelle, kuten uudelle vesivoimalle, ei pidä antaa tämän niin sanotun taksonomian mukaisia halvempia lainoja. Että tämä haitallisten tukien keskustelu käy kuumana ja siellä surullista kyllä suomalaiset on sekaantuneet tähän, eli maa- ja metsätalousministeriö on panostanut erityisen voimakkaasti tähän niin sanottuun taksonomia-asetuksen vaikuttamiseen yrittäen pitää näitä sallittuina, mutta että tosiaan ja siitä on kyllä tosiaan meidän nettisivulla nuo lausunnot ja muut koko ajan, että, mutta Suomella todellakin ongelma on se, että tässä asiassa 3M dominoi Suomessa politiikkaa. YM oli siitä vääntänyt, mutta hävinnyt tämän taistelun niin kuin lähes kaikki muutkin. Kiitos. Joo, jos no tuossa on Markku Martsin selkeä kysymys, onko kansallinen tuki vesivoimalle lopetettu? Tarkoitatko niin kuin TEMin alaisia tämmöisiä energiatukia, että siellä on ollut pienvesivoimalle hiljattain ainakin vielä joku tuki, mutta en muista, että siitä olisi ainakin ollut puhetta pari vuoteen. Ja sepä ole, niin lehdistötiedotteita ei tosiaan nykyään tehdä monesta asiasta kuukaudessa, että se tavallaan on sen aika ohi, että meidän viestintä panostaa nykyään muihin keinoihin. Kiitos. Joo, mä itse sanoisin tuossa, kun tässä on nyt ennen kuin mennään tuolle tauolle, kun puhuttu noiden vievesivoimaloiden määrästä, Markku Marttinen ja Esa Lehtinen voi korjata, mutta tässä Mikko Koivurinnan teettämässä selvityksessä joku vuosi sitten, mikä löytyy netistä, niin siellä oli 89 alle megawatin voimalaa ja noin 150 alle 5 megawatin voimalaa, ja ne varmaan löytyy nämä linkit edelleen, missä on nämä Suomen voimaloiden tehot, ja sitten siinähän on käsitelty myös tätä lupakysymystä, kenellä on lupa, kenellä ei ole lupaa ollenkaan, ja mitkä ei ole noudattaneet kalataloudellisia velvoitteita. Ne löytyy kaikki siitä selvityksestä, se on älyttömän hyvä peruspaperi. Voitko sanoa tuosta voimalaitosten tukemisesta? Niin Antti on siellä vai? Joo, Ylikelo Antti tässä, terve. Joo, moi. Sen tiedän omasta entisestä elämästä, että Ismon mainitsemassa uurnan sivuuoman lisävoimalaitoksessa, jossa alapuolella kunnostettiin sitten sitä turvauomaa, niin siinähän taisi olla kyllä avustuksia siihen, ja olikin avustuksia siihen investointiin valtiolta. Ja lisäksi sitten vielä taisi olla niin, että kalatalousrahaa meni sinne koskialueelle. Minä sanoin siitä aika terävästi, minäkin itse pidän sitä enemmän sellaisena maisemahoitohankkeena, koska se, mitä siinä se putouskorkeus, missä niin kuin lisääntymisaluetta voitaisiin ajatella, niin se oli puoli metriä, joka sitten siihen Keinokoskeen jätettiin. Ja nyt sitten sellaisena vuosina, jona Saimaa on keskimääräistä korkeammalla, niin se tietenkin pienenee. Ja kun smoltti elää siellä 2-3 vuotta, niin hyvin usein tämmöisen lohen poikaskierron aikana, niin jonain vuonna se rakennettu lisääntymisalue on sitten niin kuin irtausnopeuksiltaan epäsopiva, eli siinä voi olla, että siinä hyödyt ei missään nimessä ole niin suuria kuin arvioitiin, tietenkään semmoista ei juuri haittoja ole, ja sen takiahan se haitattomana hankkeena myös luvan sai, ja siihen on pirullinen esittelijä on kyllä kirjoittanut asian perusteluihin myös ne valtioapujen määrä, muistelen näin.
Kiitos Antti, ja tässä tuli sarjapihaa tai joku panikin sen selvityksen, sen Oikurinnan teettämän selvityksen linkin tuohon, että siellä oli 68 plus 151 oli alle 5 megawatin suuruisia, mutta näin se juuri on, ja tätähän on mainostanut tämä Pohjois-Karjalan sähkö tämmöisenä maailman suurimpana ympäristötekona, tätä nyt pelastuu pienisen lohiaan. Ja Saamieni kalatalousasiantuntijan lausunnon mukaan, niin se on ihan täyttä roskaa siis tämän ohitusuoman osalta, että niissä kannattaa, niin kuin viherpesua on monenlaista. Mutta pidetäänkö nyt? Joo, pidetään. Mä luulen, että tekisi hyvää 5 minuuttia käydään vessassa ja vesilasillisella ja palataan. Tässä nyt erittäin hyvää keskustelua. Todella tärkeää, että tämä pienvesivoima liittyy aiheeseemme. Eli jatketaan, sanotaan 16.35, 5 minuuttia. Kiitos. Okei. Okay.
odotellaan vielä se minuutti, että kaikki pääsee takaisin pelipaikoille. No niin, eiköhän kello ala olla 16.35, niin me varmaan päästään jatkamaan sitten. Joo, kiitos. Nyt tässä ei ole enää paljon, ihmiset menee päivälliselle niin poispäin. Mutta pari ihan tärkeää asiaa. Mä en ole puuttua tuohon Nurmekseen, mutta siis mä oon yrittänyt tämän Nurmeksessa tai itse asiassa Pohjois-Karjalassa selvittää näitä virtavesien tilaa, niin kovin vaikea saada tietoa. Varmaan ne löytyy sieltä ELY-keskuksesta. Vielä en ole onnistunut yhtään lähellekään yhtä hyvin kuin Uudellamaalla silloin, kun on halunnut tietoa, mutta vika voi olla minun. Tuommoisia karttoja kulkuesteistä ja muuta tietoa on löytänyt. Itä-Suomessa jokitalkkari, metsähoitoon ei mitään merkitystä missään, niin kuin Pohjois-Karjalassa ei yleensä. Pohjois-Karjalan sähkö on luvannut purkaa tai purattaa ensimmäisen voimalan Saramonjoessa, ja se johtuu juuri tästä, että se on tämmöinen kannattamaton pienvoimala, joka ei tullut tiensä päähän, ja se tiesi, että sinne tulee kalatalousvelvoitteet, jonka jälkeen se on vielä kannattamaton, jonka jälkeen sanoi suunna ympäristöekona, että puretaan se, mikä tietysti on hienoa, mutta se syy on juuri se, että ei nämä pienvoimalat, niin kuin Hiitulanjoessakaan, niin ei ne kannata, jos ne joutuu tekemään nämä ohitusuunnat, mikä on tietysti sitten puretaan, niin kuin pitääkin purkaa. Muutama kunnostustalko toi mun järjestelmä tuossa Honkalanjoella, ja toiset tuossa Saramossa oli nyt tämän päätöksen jälkeen. Mua on pyydetty, että mä alan täällä toimiin täällä Nurmeksen LSY:ssä luonnonsuojeluyhdistyksessä asian suhteen. Pitää katsoa. Me halutaan saada hanskaan tämä virtavesien tila Pohjois-Karjalassa ja kunnassa. Mutta hei, pistäpä seuraava. Näitä ei ole paljon enää. No Brännistä mä oon puhunut. Mä oon tehnyt virtavesielokuvan video, joku mä panin tonne liiton sivuille, panin linkin siihen. Siis se ei ole mitään maata kaatavaa, mutta se on esimerkki siitä, että Vantaa maksoi muutaman tonni, että on tuommoinen leffa ja tämmöisiä niin kuin diaesityksiä, leffoja voitte nykyvehkillä tehdä itsekin näistä virtavesistä, niin jossa ne asiat, koska visuaalisuus on aina apu ja noi koulut mielellään käyttää, jos ne saa varsinkin jossain ilmaista materiaalia. Sitten on blää, blää, blää. Meillä on Vantaalla virtavesikummit, jotka yritykset ovat ottaneet tietyt joet kummikohteekseen, mitä ne kunnostaa. Eli taas on yksi toimija lisää. Isot kansainväliset yritykset, jotka haluaa niin kuin kompensoida toimiaan, pahoja toimiaan, ei meillä mitään tosi pahoja, mutta esimerkiksi logistiikkayrityksiä tämmöisiä on Vantaalla, jotka kunnostaa tiettyjä omia kohteita. Vantaalla on toimittu aktivistit näistä virtavesistä saada suojelualueita sinne, ja niitä on muutama jo muodostettukin. Esimerkiksi tuohon ihan jumpon takana, siinä on se yksi joki, johon muodostettiin ja muuta. Ei tarvitse sitten jokaista puunkaatoakaan varoa tai jotain muuta, että saadaan suojelualueita, koska nämähän on arvokkaita niin kuin luonnon monimuotoisuudelle kokonaan. Tavoiteohjelmat joka kuntaan, mutta blää blää, seuraava. No sitten on nämä 10 kohtaa summa summarum. Mä aikaisemmin sanoin, että tämä biologinen ja juridinen tila haltuun. Pitää selvittää, että missä siellä mennään näiden patojen suhteen, kuka edistää niiden kalatalous- ja velvoitemuutoksia, kuka haluaa purettavaksi ohitusuomia tehtäväksi ja missä kunnossa ne on. Sitten tämä, mikä mä korostan teille kaikille, on tämä mittakaava tärkeää, kun mullekin on sanottu, että nyt jos nämä puretaan, nämä pienvoimalat, niin mistä tuleeko se töpselistä sitten se sähkö, niin kuin tätä ei jaksa kuunnella enää, niin juuri se, että Suomen vesivoima, mä katson tänään tuommoisen tiedon, että se on 3,190, en mä tiedä onko se, mutta sinne päin se on, ja siitä prosentti, joka on nämä minivoimalat, niin on 31 megawattia, eli kukaan ei huomaa, vaikka ne lopettaisiin tänään, tai tällä tunnilla, niin kukaan ei huomaisi mitään.
10% on vain 310 megawattia, joka on suurin piirtein saman verran kuin joku Martin Laakson voimala Vantaalla, mikä nyt ei enää toimi kivihiilellä, että ei sekään nyt kovin iso valtakunnallisesti jaettu. Ja sitten se, että kun tätä sähköä sanotaan, että vesivoimasähköä, että se käytetään niin kuin huippukulutuksen leikkaamiseen, niin se mikä on, kannattaa aina muistuttaa, että Suomen sähkön huippukulutus on suurin piirtein noin paljon, siis tämmöisenä mahdollisimman kylmänä perjantai-iltapäivänä talvella, voi olla tuonne 14 000 vähän ylikin megawattia tehona, niin se mitä nämä ihmiset ei tajua, että jos tasaa sitä kulutushuippua, niin kaikki säästää sähkölaskussa. Eli Vantaalla esimerkiksi oli niin, että me ostettiin 10% siitä huippusähköstä just tuollaisena kylmänä talviiltana, niin se maksoi pahimmillaan 20-40 kertaa enemmän kuin se normaali sähkö. 20-40 kertaa enemmän, koska se vesivoimayhtiö repii sieltä sen. Eli sen kulutushuipun tasaaminen, niin se on niin kuin kaikista järkevintä ja edullista ympäristölle ja kuluttajille. Koska se tietenkin se, että se ostaa kalliilla sen huipun, se vaikkapa Vantaan Energia tai joku muu yhtiö, niin se ottaa kulut pois kuluttajilta. Jos ei ole pörssisähköä, se ottaa kaikilta tasaisesti. Eli sen korostaminen ja näitä teknisiä keinoja, miten ne käy tässä läpi, niin sähkön huippukulutusta voidaan tasata kymmenillä eri tavoilla, siis hyvin kannattavilla tavoilla, ja niistä löytyy tietoa. Ja tuossa on tuosta 150 voimalla alle 5 megawattia sitten ollut paljon puhetta. Sitten tämä toinen asia, kun ne kuvittelee, että tämä vesivoima on joku tämmöinen, tai jotkut kuvittelee, että Suomi on hyvin tasainen maa. Se tarkoittaa sitä, että vesivoimasta saa vain pieniä tehoja suurilla ympäristökustannuksilla. Vuosia vuorokausisäännöstelyllä tekoaltaat, eli ei tämä Suomi ole mikään Norja. Ja jos me saadaan 10-15% sähköstä, se on niin kuin hyvin pieniä nämä luvut verrattuna tähän haittoihin, että se on ihan eri asia Norjassa, että me kannatan aikaisemmin niin kuin pohjoismaista sähköverkkoa, josta se voi sen tarvittavan huippukulutuksen silloin, kun sitä ei vielä hoidettu muuten, niin ostaa. En puutu tuohon kohtaan 5 ja vikakalvo vanhanaikaisesti sanottuna. Tuostakin on puhunut, tuosta kutosesta ei puhu sitä mitään, seiskastakin on puhunut ja 8 on puhunut. Vielä kerran korostan tuota virtavesiselvitystä, jota voisi vaatia, koska siihen kunnat ehkä aika helpostikin suostuu, kun sehän ei vielä tarkoita mitään. Mutta jos se on hyvä selvitys, niin se tarkoittaa sen jälkeen, kun se on tehty. Ainakin Vantaalla se on tarkoittanut. Ja sitten tämä virtavesi ja muutakin kuin luonto, että sehän on myös virkistyskäytön kannalta tärkeitä nämä paikat. Eli se on niin kuin, nehän on niin kuin Vantaallakin, ne on niitä ainoita henkireikiä, on nämä suojeltujen metsien ja muiden suojelujen ohella on nämä jokien ja purojen varret. Ja virtavesi luonto on juuri tätä uhanalaisinta luontoa, sikäli kuin niille ihmisille, joilla se jotain merkitsee. Mutta mulla ei ole tämän enempää, että paitsi että voittobileet, jokaista edistysaskelta kannattaa juhlia, pientä ja isoa. Ja se, mitä aikaisemmin puhuttiin tuolla niin kuin Motivasta, niin mä pistin viimeksi tänään, kun mä viimeinen luin Motivan noita julkaisuja, niin mä olin aivan järkyttynyt, minkälaista sontaa siellä lukee tästä vesivoimasta. Niin kuin mä olin, että siinä on, että voidaan muun muassa metaanipäästöjä estää niin kuin tekoaltaiden osalta, jotenkin tähän tapaan, että hakataan ne puut pois sieltä. Niin kuin ennen tekoaltaan perustamista. Mä pistin niin, että just joo, että ihan ikään kuin se metaani tulisi niistä puista, vaan se tulee sitä maaperästä se metaani. Että olisiko syytä niin kuin opiskella tätä asiaa. Ja itse asiassa niissä puissahan säilyy se hiilidioksidi niin viileässä vedessä aika kauan, kun ne hajoaa hyvin hitaasti, mikä jokainen voi sukeltaa ja ainakin tietää, että kun katsoo tukkeja järvenpuissa, ne on saattaa siellä satoja vuosia ihan sellaisena kuin ne on, että mutta siis kummallisia, että mun mielestä niin kuin Luonnonsuojeluliitto voisi esimerkiksi pyytää palaverin tuonne Motivaan ja korjataan ihan selkeät virheet. Ja niin kuin mä pistin sinne tänään, että tuntuu, kun ne olisi kirjoittanut joku Kemijoki Oy tai Pohjola Voima nämä teidän jutut. Ehkä mä nyt vähän liioittelin, mutta aikamoisia, niin kuin, miten mä sanoisin, asenteellisia kommentteja siellä oli. Tämä tästä. Kiitos Ismo, ja heti kommenttina, että sehän on täysin mahdollista, että ne on kirjoittanut Pohjolan Voima. Ei se ole yhtään kaukaa haettua.
Ja laittaisitko linkitystä siihen aineistoon, jota katsoit? Nimittäin juuri äskettäin niin huomasin itse tuolla Motivan sivuilla tämmöisiä pienvesivoimaa ylistäviä lauselmia, joita sitten yhdessä tuon Valon ja Janne Tolosen kanssa saatiin sieltä vähän liudennettua, eli tämä Motiva siis editoi sivujansa. Mutta nyt PVP on ollut Hannu Ikosella seuraavaksi. Joo, mä olisin ihan käytännön asiana kysynyt semmoista, että onko kunnilla mahdollisesti näitä tämmöisiä pieniä ruoppausvehkeitä. Elikkä että olisi niin kuin imuruoppaus jonkunlaisilla koneella, jota pystyisi jostakin lainaamaan. Koska mehän ollaan nyt Ismon kanssa täällä samalla alueella, mä oon tässä Lieksassa ja meillä on paljon semmoisia pieniä purovesiä, jokia, joissa on tämä humus ja sen pois kuljettaa, sitähän ei tarvitse pois kuljettaa, kun sen saa pois sieltä joesta, niin saisi siirrettyä sen jonnekin metsään, silloin mä luulisin, että tämmöiseen olisi intoa niin kuin aika paljon kunnostaa sillä tavalla jokia, koska meillähän on niin kuin suurin osa puroista, joista ne on hiekkapohjaisia, mutta siellä on humuskerros päällä. Itse suhtautuisin aika varovasti kyllä, että antaa asian tuntemattomille tämmöisiä imuruoppausvehkeitä ja muita, mutta Esa Lehtinen tai Markku Marttinen osaa varmaan vastata tähän. Kumpikaan ei ole paikalla enää, onko? On, joo. Ja Markulla on puheenvuoro, että Markku voi aloittaa, sitten Esa Lehtinen, jos on tähän vielä. Mun puheenvuoro ei kyllä koske nyt tätä imuruoppausta. No, ota sen tähän alkuun lämpärinä ja sitten vetas. Mä en osaa tuohon sanoa oikein mitään, mutta mä nyt ihan erikseen haluan kiittää Ismoa muikean hienosta esityksestä. Kiitoksia Ismo. Kiitoksia. Ja kiitos vielä kerran Luonnonsuojeluliitolle tästä virtavesikampanjasta. Tämä on upeasti tehty kokonaisuus. Virpi, kiitoksia sinulle nyt myöskin tästä. Nyt sen verran vaan, että me sekä Ismo että minä että Lehtisen jäsen, niin ollaan museerattu siellä Uudellamaalla, niin kuin ollaan kuultu, ja pitkälle Vantaajoen ympärille, joka on eräänlainen lippulaiva koko Suomessa. Sen eteen nähtiin valtavasti vaivaa vuosikymmeniä, ja nyt se on elävä meritaimen joki. Se ihan oikeasti on sitä. Siinä on jouduttu tekemään valtava työ, ja siis se on upea esimerkki. Ja nyt nämä tietysti, mitä Ismo esittelee, liittyy Vantaajan ympärillä tehtyyn työhön, ja ne on kaikki sovellettavissa muualle. Mutta niin kuin Ismo itse totesi tuosta Nurmeksesta, kun sä oot siellä Nurmeksessa nyt sitten, ja mä oon täällä Kiskossa, ihan erilaisessa toimintaympäristössä kuin Vantaajoella, niin on tullut niin kuin aika lailla niin kuin rätti naamaan, että miten nuivesti suhtautuu joku Salon kaupunkikin, joka on 8 kunnan liitos vielä, niin miten nuiveesti kaupunki suhtautuu ylipäätään virtavesiin täälläkin. Kaupunkistrategiassa ei mainita sanallakaan luontoa. Kaikki retkeilykohteet on siinä kaupungin välittömässä ympäristössä. Ja tämä antoi mulle hirveästi uusia aseita, Ismo, tämä sun esitelmäs, miten me lähestymme sitä kaupungin johtoa seuraavaksi, koska se on seuraava tavoite meillä tässä Kirkkojärven hoitoyhdistyksessä. Tässä on melkoinen repertuaari käytettävissä. Mulla ei ole nyt tästä enempää, mutta vielä kerran kiitos Ismo. Joo, kiitoksia itsellesi. Mä alan sen kummemmin kommentoimaan, mutta voin sanoa niin kuin pitkään politiikassakin mukana olleena, että, ja varsinkin luonnonsuojelutoiminnassa vielä kauemmin, että ja tähän tulee aina niin kuin rättiä ja nyrkkiä naamaan, kun jotain uutta esittää, mutta siitä ei vaan pidä välittää. Ja tämä on tuommoista lättyyn, tai miten tämä nyt kauniisti ilmaisisi. Esimerkki siitä, kun vaan perustelee ja tavallaan niin kuin yrittää kuoria siitä sen yleisen luonnonsuojelun vastaisuuden ja pyrkii puhumaan tarkemmin aina kustakin asiasta, niin mä oon huomannut, että se auttaa. Että sitten pääsee näistä kliseistä yli ja sitten kun ne pakottaa vastaamaan tarkasti siihen kussakin kysymykseen, niin se on jo paljon helpompaa, vaikkakaan ei helppoa. En osaa muuta sanoa. Kiitos. Jos tällä hetkellä ei ole puheenvuoroja pyydettynä, niin minä otan yhden puheen. Oliko siellä Esa Lehtisellä? Anteeksi, joo. Joo, sen verran vaan, että
että kysyttiin näistä imuruoppauskalustoista kunnissa, niin mä sanoisin niin, että niitä ei yleensä kunnissa ole, että niitä on aika vähän ja ne on jollain yrittäjillä voi olla tämmöisiä kalustoja, mutta niitäkin on hyvin vähän Suomessa ja sitten varsinkin tämmöisen humusaineen ruoppaukseen soveltuvia laitteistoja on vielä vähemmän, eli on hyvin vaikeaa lähteä tuolta vesistöstä enää poistaa semmoista humusainesta, joka sinne on vuosikymmenien aikana kertynyt, että vaikka ne olisi kovillakin pohjilla, niin se on hyvin kallista ja vaikeaa puuhaa, että luonto se on, joka lähinnä niitä yrittää hoitaa, ei muuta. Kiitos Esa. Ja siellä on sitten Seppo Leinosalla puheenvuoro. Juu, morjesta. Niin noista ruoppauksista, niin mäkin suhtautuisin aika varovaisesti semmoiseen, että lähtee ruoppaan ohjia, koska mun käsittääkseni niin tarvitaan usein jonkinlaiset luvat, että ennen kuin lähdetään tekemään sitä. Ja esimerkiksi kun maailmalla puretaan noita patoja, niin kun patoaltaaseenhan kertyy valtavasti kiintoainetta siihen, kun se tulvat ei pääse putsaamaan jokeen, niin kuin ne luonnontilassa putsaa niitä kevättulvat, niin patoaltaan taakse kertyy semmoinen, voi kertyä tosi paksu kerros semmoista orgaanista ja epäorgaanista mönjää. Ja kun ne purkaa patoja maailmalla, niin ne ei suinkaan niin kuin lähde ruoppaa useinkaan niitä pohjia, vaan ne suunnittelee sen padon avaamisen sillä tavalla, että se tehdään aika silleen sopivasti rysäyttämällä. Ei niin, että koko alajuoksu tulvii niin kuin sinne mereen, vaan silleen, niin kuin, että sieltä lähtee ne kiintoaineet ja liejut lähtee sitä patoaltaan pohjalta liikenteeseen ja se hulahtaa sinne mereen, mutta samalla ei mene kaikki asumukset ja muut sieltä. Eli siinä tehdään hyvin tarkat mallinnukset ja suunnitelmat. Ja sitten kun ne padot on poistettu, niin sitten tämä joen luontainen rytmi, eli keväällä kun se tulvii, niin tämä tulvat nostaa niitä lietteitä usein sinne niin kuin tulvaniityille ja ne toimii ravinteena siellä. Että monesti nämä tulvaniityt on tämmöisiä hienoja paikkoja, siellä on monenlaista kasvillisuutta, mutta koska nämä joen tuomat lietteet tulva-aikaan nousee sinne näille tulvatasangoille. Ja tämä prosessi on niin kuin tämän vesirakentamisen myötä muun muassa loppunut. Yes. Joo, kiitos, erinomainen puheenvuoro virtavesiekologiasta. Eli nyt on erittäin tärkeää, että keskustellaan ja tuodaan esiin virtauksen tärkeyttä, että ei vain kalatietä, vaan se, että kaikki ne jokiprosessit pysähtyy, kun virtaus kahlitaan. Ja tämä on se, mitä yleisesti ottaen ihmiset eivät ollenkaan ymmärrä. Ja saadaan aikaan tilanne, jossa ajatellaan, että kunhan saadaan tekninen kalatie, niin sitten on kaikki hyvin. Näin ei ole. Mitäs muita puheenvuoroja tuleeko? Tässä kohtaa niin kertaan vielä tuonne, että nämä virtavesivebinaarien tallenteet tosiaan on täällä verkkosivulla. Tuossa on linkki sinne ja tämäkin tulee sinne sitten myöhemmin. Ja nyt tässä on ollut tosi paljon hyvää keskustelua pienvesivoimaloista. Ja itse olen ollut aika paljon valmistelemassa myös tätä Vapauta virrat-kampanjaa ja on varmaan hyvä, jos tästä saadaan myös joku semmoinen fokusoitu niin kuin ulostulo tai kannanotto tarkempi. On aika hankalaa se, että Suomessa on ollut käynnissä runsaasti erilaisia hankkeita, joissa jopa minivoimaloihin on yhteiskunnan varoilla tehty näitä kalateitä, mikä on sinänsä hyvä asia, mutta siinä on se kääntöpuoli, että silloin ei päästä käyttämään tätä kalatalousvelvoitteen päivittämisen momenttia, joka antaisi aiheuttaja maksaa -periaatteella aiheen tälle toiminnanharjoittajalle itse miettiä, että haluaako hän jatkaa tätä tällä hinnalla vai eikö. Että tähän suuntaan varmaan kannattaisi nyt keskustelua ohjata. Ja nyt täällä on näköjään Seppo laittanut tämmöinen listan, joka taisi olla tuolla jossain Google Driveissa. Haluatko Seppo avata tästä listasta jotain asioita? Niin kuin kysyttiin vaan, että miten nämä minivoimalat, paljonko niitä on, niin mä joskus aikanaan vuosia sitten huvikseen laskin, että niitä on lähemmäs 100
minivoimala on niin kuin alle megawattia, mutta minun mielestäni kyllä megawattilaitoksetkin voi laskea siihen mukaan, koska ne on niin kuin todellakin leluja. Että niillä, niin tuota, ja siellä on sitten lisäksi semmoisia 1,1-1,3 megawattia tämmöisiä pellevoimaloita, niin että kaikki nämä hajoutaisi pois, oikeastaan kaikki alle 3 megawattia joutaisi pois. Että ne on, siellä on niin kuin, esimerkiksi Mustionjoen voimalat olisi mennyt ehdottomasti purkaa. Ruotsissa tehtiin vastaava Ruotsin eteläisiin lohijoki avataan kokonaan, se lähtee 3 vesivoimalla veksi ja saadaan älyttömän hieno lohijoki. Että Mustionjokikin olisi aivan loistava tällainen matkailukohde, jossa olisi niin kuin lohijoki, kulttuuripaikka, jossa on merilohta, voisi kalastaa, niin mikä matkailunähtävyys. Nyt sinne nähtävyyteen on lähinnä ne karmeat betoniset kalatiet, mutta kukin aina niin kuin, ei aina voi saada täydellistä ratkaisua, mutta että just nämä pienet laitokset joita todellakin purkaa pois, koska kalateita niihin ei kannata ruveta laittaa. Kiitos. Joo, kyllä juuri näin, ja nyt meidän kannattaakin olla viisaita siinä, että täällä on monia jokia, joissa Suomessa tulevaisuudessa tehdään näitä ratkaisuja, että esimerkiksi siinä Karjaanjoen aika lähellä on tuo Varsinais-Suomen Paimiojoki, jossa on ehkä vähän vastaava tilanne ja vastaava voimalanomistaja ja saman kaliberin vesivoimalaitoksia, että miten tilanne siellä etenee. Kommentoisin vielä tuota listaa, että tämähän on tämä niin sanottu vesirakentajalista, joka on ilmeisesti joskus ollut tuolla internetissä ja nyt ei enää sitä siellä ole, että se on sieltä poistettu ja sikäli siihen ei voi oikein suoraan viitata niin kuin näin. Ja sitten on Hannu Ikosella puheenvuoro. Joo, mä olin silloin Porvoon ympäristölautakunnan puheenjohtaja, kun siihen Mustioille, niin se alempi, eli se vedenottamon, se ohitus, se saatiin tehtyä. Mutta sitten tämä kartanonomistaja, tämä ylempänä, se pieni vesivoimala, niin vaikka siinä oli se velvoite, mutta eihän sitä toteuttanut, että se pitäisi jotenkin saada sanktioitua, että jos semmoinen velvoite on olemassa, niin se myöskin toteutuu. No mä en ollut sitten enää sen jälkeen kovin hyvä kaveri tämän kartanonomistajan kanssa, koska mä niin kuin esitin lautakunnalle, että haetaan sitten niin kuin korvauksia sitä saatua hyötyä. Mutta eihän se nyt ihan näin mene, mutta ilmeisesti hän sai kuulla sitten. Niin ei paljon enää morjestellut sen jälkeen. Et semmoinen oli se Mustioen tarina. Onhan siellä ylhäällä vielä sitten, siellähän on ylempänä sitten, minne menee Pornaisiin ja sieltä sitten Lahden, ei kun tuonne Mäntsälään, niin siellähän oli esteitä vielä sitten. Niin, tuossa Esa Lehtinen kommentoi varmaan tätä, mutta sehän on samainen Pirttiniemen suku, joka teki sen voimala, joka ei rakentanut sitä kalatietä. Eli sama kuin täällä Hiitolanjoella, se on tämmöinen vesirakentaja, en käytä sanaa, kun en halua joutua oikeuteen, mutta jolla on näitä keissejä sekä Suomessa että Virossa, niin ihan riittämiin. Mutta Esa ja Markku tietää tämän tarkemmin. Mähän tein aikoinaan tästä jutun Suomen luontoon, ja Markku oli mun oppana silloin muistaakseni ainakin. Mutta tämä tästä. Joo, kiitos. Ja nyt tuossa ilmeisesti, haluatko Seppo vielä jatkaa, ja sitten myös Esa Lehtisellä on puheenvuoropyyntö. Niin, toteaisin vaan, että se löytyy tämä vesirakentajien tämä lista niin tämmöistä web-arkivesta, joka on tämmöinen niin kuin internet-arkisto, joka arkistoi vanhoja sivuja, niin sieltä se löytyy vieläkin. Se on sillä tavalla ihan kätevä, että siinä on linkitetty sitten myös monista voimalasta löytyy muuta tarkempaa tietoa niiden niin kuin tehoista ja sijainnista ja muusta, että se on ihan hyvä tietopankki. Mä voin sen linkin lähettää, kunhan mä saan kaivettua sen esille. Ja sitten tässä varmaan puhuttiin Mustijoista, joka on eri kuin Mustionjoki, että tämmöinen pieni ero. Joo, ei muuta. Joo, kiitos. Ja vielä tästä Pirttiniemestä voisin sanoa sen, että just kun nehän pyörittää tätä pienvesivoimayhdistystä, ja ne on kyllä kuuluisia siitä, että ne tällä Hiitolanjoella niin kuin sikailivat loppuun asti, mutta onneksi saatiin sitten lunastettua pois niiltä. Kiitokset kalaviranomaisista, jotka alun perin panivat liikkeelle sen kalatalousvelvoitteen päivityksen, joka pakotti nämä voimayhtiöt, olisi pakottanut tekemään ne kunnon kalatiet omilla kustannuksillaan, ja tämähän käytännössä ratkaisi sen tapauksen. Pirttiniemellä on myös tuolla Virojoella semmoinen kans
pieni vesivoimala, tippavoimala, joka tuota, jos on sama tilanne, että korkein hallinto-oikeus on määrännyt ne tekemään siihen kalatien, ja tuota, sitten Virtaankoskella heillä on myös samanlainen tilanne. Eli tämä Pirttiniemet on kyllä niin kuin todella, niin kuin Ismo sanoi, monessa mukana. Niillä on Suomessa kymmenkunta tämmöistä tippavoimalaa, jotka kaikki on hyvin epämääräisillä luvilla toimivia, ja tuota, joutaisi kyllä räjäyttää tuonne maata kiertävälle radalle, mutta toivotaan, että näin käy. Kiitoksia. Joo, kiitos. Ja täydennyksenä vielä tähän näihin vesivoimalalistoihin, niin tuota, juurikin tämmöistä listaa on toki hyödynnetty pohjatietona siinä listassa, joka silloin jo syksyllä lähti piirien suuntaan pyynnöllä täydentää sitä, eli pyyntöllä täydentää niin kuin näitä kalatalousvelvoitetietoja muun muassa, joissa siinä oli valmiina sitten yhdistettynä tämmöinen tämän Linnunmaan selvityksen kalatalousvelvoitetiedot, ja asia on edelleen ajankohtainen, eli nyt ehkä olette huomannut, että siellä Vapauta virrat-kampanjan avaussivulla on semmoinen Suomen kartta, jossa on niitä voimaloita, voidaan klikkailla, ja nyt olisi tarkoitus sinne sitten vielä täydentää siis tietoa, että kalatalousvelvoite ja se, että onko siellä nyt sitten joku kalatie tai joku ratkaisu, millä noudatetaan tätä velvoitetta. Että tämmöisiä tietoja edelleen tarvitaan keskustoimistolla ja minä olen siinä yhteyshenkilönä. Ja nyt sitten Esa Lehtinen taitaa olla seuraava puhuja. Mä olisin vaan korjannut sen saman, minkä Seppo jo tuossa ehti korjatakin tavallaan, eli Hannu Ikonen puhui Mustijoesta ja Seppo puhui Mustionjoesta, eli niissä on ihan erilaiset ongelmat ja erilaiset padot ja näin, mutta ei muuta. Voitko Virpi vielä tästä vaikuttamisesta vähän? Joo, nyt en tiedä kuka puhuu, mutta totta kai kello alkaa olla 17 ja nyt päästään vaikuttamiseen. Keskustellaan vielä vähän aikaa, jos jaksatte. Joo, Ylitalo Antti. Vähän huonosti kuuluu, laitatko lähemmäs mikkiä tai jotenkin? Kuuluuko nyt? Kyllä se kuuluu. Eli Ylitalo Antti on tässä. No hei. Anna palaa, Antti. Joo, minulla on teknisiä ongelmia tässä. Niin, tuosta vaikuttamista korostasin tätä luonnonsuojeluyhdistysten ja piirien merkitystä noissa lupa- ja vaikuttamisasioissa ympäristössä. Nythän varmaan olette huomannut, että Kemijoki-yhtiö esimerkiksi on huomannut, että kuinka merkityksellisiä vesienhoitosuunnitelmat on. Ja pyrkii voimaperäisesti siihen, että Kemijoen rakennetut osat luokiteltaisikin hyvään ekologiseen tilaan, joka veisi tietenkin pohjaa pois tuota kalankulun mahdollistavilta rakenteilta. Ja sama on nyt sitten esimerkiksi, että tehdään tämmöisiä rinnakkaisia hankkeita, jotain pientä puuhastelua, kuten esimerkiksi Metsähallituksen ja Pohjolan Voiman yhteishanke Raasakan kalatielle, joka sai luvan, mutta siinähän luonnonsuojelupiiri on valittanut, ja se on aivan hyvä. Ja monessa hankkeessa tuo luonnonsuojelutaho, jolla on siis myös vesiasioissa valitusoikeus, niin jos siellä on kysymys siitä, että minkälainen toteutustapa jollekin kalatalousratkaisulle jonkun voimalaitoksen uusimisen yhteydessä tehdään, niin siinä on mainio vaikuttamisen paikka, koska jos se hankkeen toteutus jää kiinni siitä, että se valitusten perusteella 2-3 vuotta lykkääntys, niin kyllä silloin yhtiön neuvottelu haluaa siihen, että toteutetaan sitä kalatietä sillä aivan oikeasti, eikä vaan sillai niin kuin kosmeettisesti, niin se selvästi kasvaa. Ja myös se, että tuonne lupaviranomaiseen tulee siis erilaisia kannanottoja ja muistutuksia, niin se on erittäin tärkeää, koska silloin se lupaharkintaan vaikuttavat
seikat niin on siinä lupaharkinnassa esillä ja ne on myös sille toiminnanharjoittajalle näkyvissä. Se joutuu ottamaan niihin kantaa, että niillä kyllä on merkitystä siis luonnonsuojeluyhdistysten ja piirien kannanotoilla isommissa ja pienemmissä hankkeissa. Ja monesti joku tämmöinen esimerkiksi kalatieratkaisu ja näiden voimaloiden uusimisen yhteydessä, niin voimayhtiöhän esittää esimerkiksi sitä, että sitä käytetään vain hyvin suppea aikaa, hyvin pienellä virtaamilla ja muuta, niin se on erinomaisen tärkeää, että tuodaan esille ne niin sanotusti paremmat vaihtoehdot, koska silloin lupaviranomainenkin on pakotettu ottamaan kantaa siihen, että millä reunaehdoilla ne kalatalousvelvoite kalatieratkaisut tehdään. Siellä on semmoisia merkittävissä paikoissa tämmöisiä, voisiko sanoa kauniisti, Ismo voisi sanoa vähän rumemmin, änkyröitä omistajia. Viimeksi voimalaitoksia, tai semmoinen, joka on tärkeä, on Mäntyharjun reitillä semmoinen Voikoski, johon nyt oli lisäkoneiston rakentaminen ja siinä yhteydessä haettiin sitten kalatietä. Ja nyt kun siihen sitten oli se lupa kirjoitettu, siinä on monta historiaa, mutta niin yhtiö ei ole ollenkaan tyytyväinen siihen, että aluehallintovirasto määritti tarkkaan sen, että kuinka paljon tämä niin sanottu lyhytaikaissäätö voi olla, vaan olisi halunnut, että tehdään niin kuin heistä hyvältä tuntuu. Silloin aikaisemmalla kierroksella yhtiö valitti siitä, että kun määrättiin, että kalatien tulee olla käytössä ympärivuotisesti, ja toinen tärkeä seikka siinä kalatiessa oli, että se kalatien osalta ne lupamääräykset määrättiin, että ne tulee tarkistaa, että 5 tai 6 vuoden kuluttua, jotta nähdään, että onko se toimiva kalatie vai pitääkö sitä tehostaa, niin nämä osat korkean hallinto-oikeus sitten siunasi yhtiön vastustuksesta huolimatta. Eli näitä voisi sanoa niin, että näissä lupaprosesseissakin niin näyttää siltä monessa sekä kunnostushankkeessa että siis muuten tämmöisessä vesitaloushankkeessa, että kyllä perustellut luonnon monimuotoisuutta säilyttävät ja tukevat ratkaisut niin on kestäneet sitten korkeimmassa hallinto-oikeudessakin. Mutta tämä nyt on aivan uusi häikeilemättömyys, mikä sillä Kemijoki-yhtiöllä on, että se pyrkii niin tämmöisellä ups-heijaa taikatempulla niin muuttamaan rakennetun Kemijoen hyvään tilaan, jolloin ei ole sitten tarvetta sen tilan parantamiseen, ja silloin niin halutaan syödä yksi peruste siltä ELY-keskuksen vireille panemien kalankulkuratkaisujen, siis kalatalon velvoitteen muutosperusteista. Kiitoksia. Kiitoksia. Tämä oli erittäin kattava ja laaja puheenvuoro. Ja tässä käsiteltiin tätä vesienhoitosuunnitelmaa ja siitä päästään sopivasti aasinsiltaa myöten seuraavaan webinaariin, joka on meillä 17.3. siis 2 viikon päästä aiheesta lausutaan vesienhoitosuunnitelmista ja sinne ilmoittautuminen on tuossa nyt chatissa kanssa. Ja nyt kello alkaa tosiaan olla sen verran paljon, että ehdottaisin, että ruvetaan lopettelemaan. Markku Marttisella vielä kommentti tuosta Kiskojoen tilanteesta, jossa juurikin on tämmöinen pienvoimalan tai minivoimalan kalatie. Joo, mutta siellä kamera auki laitto Tomi Räsänen, ja haluatko Tomi sanoa vielä jotain tähän webinaarin lopuksi? Mä itse haluan todella paljon kiittää nyt puhujia ja keskustelijoita, ja varmaankin lähetetään tästä vielä nämä jälkipelit niin kuin osallistujille, jotka on ilmoittautunut, niin ole hyvä, Tomi. Joo, kiitokset myös täältä erinomaisesta esityksestä Tapanille ja Ismolle.
painavaa sanaa ja asiaa oli molemmat esitykset. Ja jos tämä kaikki, mitä nyt on esitetty, ja keskustelutkin siihen päälle saataisiin kuntien agendoille, niin meillä olisi varmasti virtavesien kannalta paljon parempi Suomi. Ja toivottavasti tekniikka pelasi hyvin ja välittyi sinne teidän ruuduille myös. Joo, kiitos. Kyllä se varmaankin välittyy oikein hyvin. Voisi lähteä. No, kiitoksia kaikille teknikoille. Kiitoksia. Ja lähettäkää noin muuten terveisinä, niin välittäkää niitä vapauta virrat juttuja ja hashtagkejä ja semmoisia, ja laittakaa tänne palautetta ja ideoita, että mitä konkreettisesti voitaisiin tehdä. Niitä jollain aikavälillä saadaan agendalle toivottavasti. Kiitos.